Sitten voimme aloittaa. Mä oon Marissa Varmavuori ja toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi kaikki paikalla olevat ja etänä osallistuvat tänne Kommunismi kiihottaa -tilaisuuteen. Kommunismi, antikapitalismi kiinnostavat taas. Tänään meillä aiheena tällaiset kaksi todella vaatimattoman pientä temaattista asiaa. Mä parhaani mukaan pyrin fasilitoimaan tätä keskustelua sillä lailla, että me pysytään näissä teemoissa, jotka helposti humpsahtaa esimerkiksi kapitalismin sisäisiin reformistisiin kysymyksiin markkinoista ja niin poispäin. Mutta mä sitten koitan hellästi ohjata keskustelua taas näihin niin kuin, kommunismin ja kapitalismin kysymyksiin. Ja olkaa kilttejä, koska mullakin tämä humpsahdus, lipsahdus saattaa hyvin tapahtua. Korjatkaa tekin myös mua, jos mä teen sen virheen. Mutta niin, meillä täällä tänään keskustelemassa aiheesta Anna, Antti ja Antti. Mä toivon, että tämän päivän keskustelu on muutakin kuin entä Neuvostoliitto tasoista. Odotan näiltä keskustelijoilta paljon. Me sovittiin tuossa alussa, että ensimmäisen alustuksen pitää Anna ja sitten Antit sen jälkeen. Ja yleisölle tiedoksi ja muille osallistujille, että ollaan puhuttu, että aloitetaan 15 minuutin alustuksilla, jonka jälkeen on lyhyt semmoinen ikään kuin panelistien keskinen paneelikeskustelu, jonka jälkeen avataan yleisökeskustelu. Mä toivon, että ette pahastu, että mä pidän kiinni tästä järjestyksestä ja myös tarpeen mukaan, koska aikaa on rajattu. Toivon, että ette ota sitä raskaasti ja mä toivon, että kaikki myös ottaa sen huomioon kommentteja ja kysymyksiä esittäessään tämän ajan rajallisuuden. Mutta pitemmittä puheitta mä päästän meidän keskustelijat ääneen. Kuten mainitsin, ensimmäisen alustuksen kuulemme Anna Kontulalta, joka on Vasemmistoliiton kansanedustaja ja ilmeisesti omien sanojensa mukaan eduskunnan ainoa kommunisti. Anna, ole hyvä. Kiitos. Mä aloitan heti korjaamalla. En ole koskaan sanonut olevani eduskunnan ainoa kommunisti, vaan ainoa julkikommunisti. Sitähän me emme tiedä, kuinka moni ehkä sitä on kotioloissa. Mutta toistaiseksi ainoa, joka siitä on aiheesta, on tullut ulos kaapista. Tälle yleisölle mä en pidä normisettiäni aiheesta, mitä on kommunismi, koska mä oletan, että tämä yleisö tietää perusteet ilman mun esitelmöintiäkin. Mä menen suoraan itse päivän kysymykseen, eli pohdintaan kommunismin ajankohtaisuudesta, kommunismin tunteita herättävyydestä ja miksi on näin. Musta on tärkeää ymmärtää ylipäätään kaikkien liikkeiden kanssa, että viisas ja kestävä tie löytyy jostakin nostalgian ja historiattomuuden välimaastosta. Ei ole hyvä, jos liike jää muistelemaan asioita, jotka tapahtuivat 100 tai 300 vuotta sitten, eikä pääse siitä yli. Ei ole hyvä, jos liike pyrkii näyttäytyyn historiattomana, ei tunnista omia juuriaan, eikä ymmärrä, mistä ne ajatukset, mielipiteet ja arvot tulee, joihinka ne omat valinnat perustuu. Kumpikin näistä johtaa sellaiseen hedelmättömään politiikkaan, jossa on mahdotonta tehdä mitään pitemmän linjan ymmärrystä tai logiikkaa, yhdistää niitä yksittäisiä, toisistaan erillisiä kysymyksiä. Mä yritän nyt tässä sen vuoksi puhua myös vähän historiasta, mutta puhua relevanssista suhteessa tulevaisuuteen ja kytkeä näitä yhteen sillä lailla, kun mun mielestäni hyvää
aatteellista ajattelua pitäisi tehdä, siis ajatellen niin, että kaikki kumpuaa jostakin, kaikella on joku historiallinen juuri, mutta politiikka on aina kuitenkin tulevaisuuslaji, sen niin kuin fokus on aina tulevaisuudessa ja se menneisyys on ikään kuin materiaalia sen tulevaisuuden rakentamiselle. Ensinnäkin, miksi kommunismista on niin vaikea puhua, sitä mun mielestäni ei voi ymmärtää, ellei muista kylmää sotaa. Kylmää sotaa, joka oli tietysti aseiden ja asevarustelun sota, joka oli aktuaalia niin kuin, väkivaltaa, mutta ennen kaikkea oli valtava, maailmanhistorian valtavin propagandasota. Ja toisella puolella sitä oli kommunistit ja toisella puolella sitten länsivallat, jotka nimittivät itseään milloin miksikin, lähinnä kai demokraattisiksi valtioiksi. Ja sellaisilla ihmisillä, jotka ei ole kovin perehtyneitä historiaan, jotka ei ole tutustunut aatehistoriaan, kommunismiin tai muuhun, niin yleensä se ymmärrys, joka heillä on kommunismista, tulee niistä sloganeista, jotka on peräisin tästä kylmän sodan ajalta, ja joiden tarkoituksena ei ikinä ole ollut kuvailla kommunismia rehellisesti tai jotenkin tarkasti, vaan joiden tarkoituksena on ollut esittää kommunismi sellaisessa valossa, jotta tämä propagandasota kääntyisi oman puolen eduksi. Ja nyt mä en tarkoita pelkästään Yhdysvaltoihin assosioituvaa länsipropagandaa, vaan mä tarkoitan myös Neuvostoliittoon assosioituvaa itäpropagandaa. Kummassakin kommunismia käytettiin enemmän tällaisen aika yksioikoisen propagandan välineenä kuin että suuren yleisön tietoon olisi tullut niin kuin aidosti se, mitä aatteella tarkoitettiin, mihin aatteella pyrittiin ja mikä aate itse asiassa oli. Ja nyt kun me katsotaan tämän päivän Twitter-keskusteluja, joissa ei päästä juurikaan kommunismin määrittelyssä sen pitemmälle kuin että kommunismi on yhtä paha kuin Hitler, niin se yleensä lähtee juurikin tästä juuresta. Ja sen ylitse on aika vaikea päästä, koska se on ollut vahva kamppailu. Se on määritellyt meidän niin kuin, globaalia poliittista kenttää vuosikymmenten ajan. Ja edelleen suurin osa siitä historiallisesta materiaalista, jota me käytetään lähteinä, on tuotettu sen piirissä. No mä olen aina ollut sitä mieltä, että kun jotakin aatetta pyritään määrittelemään, niin on kaksi lähdettä ylitse muiden. Ensimmäinen niistä on tietysti itsemäärittely, se miten johonkin aatteeseen uskovat henkilöt tai oman toimintansa siihen nojaavat henkilöt itse aatteensa määrittelevät. Ja toinen on sitten tällainen aatehistoriallinen synteesi, jota historian filosofit ja aatehistorioitsijat tekevät. Näiden ulkopuolella ei kauheasti ole kilpailukykyisiä vaihtoehtoja. Ja jos me lähdetään kummassa tahansa näistä katsomaan kommunismia, niin se näyttää hyvin erilaiselta kuin sen propagandasodan lyhyiden sloganien välissä. Kommunismi oli yksi 1800-luvun suurista ideologioista. Se kantaa mukanaan sellaisia elementtejä, jotka on selkeästi jäänyt 1800-lukuun ja joilla ei ole relevanssia tänä päivänä. Koska se on niin valtava, se kantaa sisällään myös valtavaa varianssia erilaisia kommunismeja. Mutta siellä on olemassa selkeä ydin, joka on melko helposti tunnistettavissa, joka on laajalti jaettu ja joka yhdistää hyvin eri aikoina erilaisista taustoista eri puolilta maailmaa tulevia kommunistisesti ajattelevia henkilöitä. Okei, jatketaan sitten siitä, että mitkä on ne keskeiset virhekäsitykset, joihin useimmin törmää kommunismin yhteydessä. Ensinnäkin se, että kommunismi olisi määriteltävissä yhteen sen kaiken kanssa, mitä kommunismin nimissä on tehty, tai kommunismiksi itseään kutsuvat ovat tehneet.
Tämä on yhtä lailla totta kuin, että demokratia on yhtä kuin mitä demokratian nimessä on tehty tai mitä demokratian kannattajiksi itseään kutsuvat ovat elämänsä aikana tehneet. Ei ole olemassa mitään sellaista koherenttia maailmaa, jossa ihmiset toimii vain niin kuin yhden aatteen varassa ja tekee päätöksiä vain yhden aatteen pohjalta. Ja niin kuin kaikki on pelkistettävissä näin. Ja se on vaan hyväksyttävä. Ei. Me joudutaan tämän hyvin sekavan maailman kanssa olemaan tekemisissä, koska meillä ei ole muuta maailmaa. Ja tämän suuri ongelma on se, että täytyy näiden ihmisten kanssa olla tekemisissä. Ihmiset on yleensä sekavia. Toinen iso virheajatus on, että jossain olisi olemassa kommunistisia yhteiskuntia. Ei ole olemassa puhtaita kommunistisia yhteiskuntia sen enempää kuin ei ole olemassa puhtaita kapitalistisia yhteiskuntia. Ei ole olemassa puhtaita demokraattisia tai kristillisiä yhteiskuntia. Kaikki yhteiskunnat koostuu valtavasta sekasotkusta erilaisia toiminnan logiikkoja, tuotannon logiikkoja, vallan logiikkoja, yhteistyön järjestämisen logiikkoja. Ja yleensä silloin, kun puhutaan jostakin aatteesta, niin puhutaan siitä, että millainen rooli tämän aatteen mukaan järjestetyillä logiikoilla on tässä yhteiskunnassa. Ja tältä pohjalta voidaan sanoa, että myöskin kommunististen periaatteiden mukaan järjestäytynyttä toimintaa löytyy käytännöllisesti katsoen kaikista yhteiskunnista. Ja kommunistit on yleensä henkilöitä, jotka ovat sitä mieltä, että sitä löytyy vain liian vähän ja että yhteiskunta olisi parempi, jos nämä kommunistiset taskut kasvaisivat ja toisaalta jotkin muut järjestämisen logiikat saisivat vähemmän jalansijaa siellä yhteiskunnassa. Kolmas virhekäsitys on puhe kommunistisista valtioista. Kommunistista valtio ei ole olemassa, koska kommunismissa ei ole valtiota. Meillä on valtioita, joita johtavat henkilöt, jotka ovat kommunisteja, mutta ei ole kovinkaan paljon. Itse asiassa mulle ei nyt äkkiä tule mieleen yhtään sellaista, joka kutsuisi valtiota, jossa toimii kommunistiseksi itsekään, siis itse määrittelyllisesti. Johtuen siitä, että itseään kommunistiksi kutsuvat yleensä tietää, mitä kommunismi on, ja he eivät väitä valtiota kommunistiseksi. Tämä johtuu siitä, että koko ajatus, historiallinen ajatus kommunistista lähtee siitä, että valtio sellaisena kuin me se ymmärretään, on ikään kuin kapitalismin kaveri. Se on väistämättä, se on yhtä aikaa kapitalismin kanssa syntynyt asioiden organisoinnin tapa. Se on välttämätön kapitalismille, jotta kapitalismi ylipäätään pystyisi jatkaan toimintaansa. Ja tavallaan tämä yhteen kasvaminen on aiheuttanut sen, että et kommunistinen tapa ajatella edellyttäisi niin erilaista asioiden organisointia valtiotasolla, että silloin puhutaan jostakin aivan muusta kuin se valtio, mitä me valtiona ymmärretään. Ja sitten tässä puheenjohtajan aloituksessakin tullut vielä yhtenä tietynlaisena virhemääritelmänä tai puutteellisena määritelmänä kommunismin määritelmä yhtenä antikapitalistisena liikkeenä. Kyllä, kommunismi on antikapitalistista, mutta pitää muistaa, että se on sitä tässä ajassa, koska meidän pitää olla antikapitalisteja, koska kapitalismi on niin iso ja niin kuin keskeisesti maailmaa ja elämää hahmottava, vahvottaa tekijä. Mutta kommunismihan tähtää sellaiseen maailmaan, jossa kapitalismi on sen verran ahtaalla, että minkään muun aatteen ei tule määritellä itseensä sen antitoimijaksi. Ja niin jos ajattelee kommunismia muutakin kuin vain tämmöisenä pöytäviinikeskusteluaatteena, niin pitää ottaa vakavasti huomioon sen, että kommunismin pitää kestää myös aika ja sillä pitää olla myös identiteetti irrallaan kapitalismista.
Miksi mä ajattelen, että kommunismi on tänä päivänä ajankohtaista? Miksi mä haluan juuri nyt puhua kommunismista, vaikka mä olen saanut siitä aika paljon kritiikkiä aika monesta eri suunnasta mun somiltani? Mä esittelen kolme perustetta. Ensinnäkin digitalisaatio on johtanut siihen, että tuotannon ehdot muuttuu merkittävästi suhteessa siitä, mitä ne on ollut aikaisemmin. Et kun aikaisemmin merkittävä osa tuotannosta on tapahtunut niukkuuden ehdoilla, jakaminen on tarkoittanut lähtökohtaisesti sitä, että asia on joltakin pois. Nyt yhä suurempi osa arvontuotannosta tapahtuu sellaisilla yhteiskunnan tuotannon sektoreilla, joissa skaalautumiskustannukset ovat hyvin lähellä nollaa. Tulee niin alas, että ei voi puhua enää vaan niin kuin tehokkuuden lisääntymisestä, vaan kysymys on siitä, että me periaatteessa, kun meillä jotakin on, niin pystytään sitä jakaa loputtomiin ilman, että se maksaa juurikaan yhtään mitään. Tämä tarkoittaa sitä, että ajatus, että taloudessa jakamisen mahdollisuudet kasvaa samaan aikaan, kun tuottamisen kustannukset laskevat. Ja tämä antaa niin kuin yhteistoimijuudelle ja jakamiselle aivan erilaisen alustan kuin mitä sillä on ollut aikaisemmin. Tämä ei tietystikään itsessään johda kommunismiin. Spotify on hyvä esimerkki siitä, että myös kapitalistien markkinalogiikka kyllä pystyy niin kuin hyödyntämään tätä samaa skaalautumisetua ihan loistavasti, mutta se antaa potentiaalisesti tilaa myös sille, että olisi mahdollista olla maailma, joka toimisi niin kuin muulla logiikalla. Ja esimerkiksi se, että akateemisesta tuotannosta yhä suurempi osuus, tai en osaa sanoa, onko yhä suurempi osuus, mutta hitosti akateemista tutkimusta on kenen tahansa saatavilla aivan eri tavalla kuin vielä 20 saati 40 vuotta sitten. Johtuen siitä, että sen jakaminen ei maksa juuri mitään ja sen tuotannosta syntyvät kustannukset niin on toisin kuin esimerkiksi musiikkialalla, jolla Spotify operoi, niin on pitkälti niin hoidettu toisella tavalla. Okei, toinen tekijä. Mä ajattelen, että valtioiden aika alkaa olla väistymässä. Valtiot menettää koko ajan valtaansa, sitä valuu sekä alaspäin alueelliselle tasolle että ylöspäin ylikansalliselle tasolle. Mutta sen lisäksi tämä hajoamisprosessi, paitsi että se niin kun vahvistaa kaupunkeja ja vahvistaa EUn ja kansainvälisen oikeuden kaltaisia instituutioita, niin se myös monimuotoistuu. Ja tämän monimuotoistumisen myötä on aikaisempaa helpompi synnyttää myös sellaisia yhteisöjä ja toiminnan logiikoita, jotka siinä järjestelmässä, johon mä olen kasvanut, jossa oli Suomi, jossa oli kunnat ja sitten oli ehkä joku niin kuin taloyhtiön kokous, niin se oli aika lineaarista se vallankäyttö. Mutta sitä myöten, kun valtaikeissa ja se ei enää olekaan samoissa paikoissa kuin aikaisemmin, niin syntyy vallattomia tiloja ja syntyy eri tavalla valtaa käyttäviä tiloja. Ja tämä mahdollistaa myös kommunistisella logiikalla toimivien paikallisyhteisöjen, verkkoyhteisöjen, minkä tahansa järjestelyjen syntymistä tai laajenemista. Kolmas seikka on ilmastonmuutos. Jos me tällä hetkellä kaikki jollakin lailla varteen otettavat skenaariot lähtee siitä, että jos tästä nyt jotenkin aiotaan ihmiskuntana selvitä ilman täydellistä romahdusta, niin kulutusta pitää laskea rajusti. Ja sitä pitäisi laskea erityisesti Suomen kaltaisissa maissa, joissa me päätä kohden kulutamme huomattavasti enemmän kuin oman osamme. No, kulutuksen laskemiseen on kaksi mahdollisuutta. Joko me laskemme sitä niin, että me kaikki elämme niin kuin laskemme elintasoamme merkittävästi.
taikka sitten niin, että me jaamme entistä enemmän, jolloin me pystytään samoilla hiilipäästöillä niin pitämään yllä korkeampaa elintasoa ihan jokaiselle. Käytän esimerkkinä kirjastoa. Jos jokainen ostaa kirjansa, jotka lukee, niin voi paperimuotoa, joka ei ole kauhean hiiliystävällistä. Jos me käytämme kirjastoa, me saadaan kaikki lukea ihan määrättömästi kirjoja enemmän kuin mitä kellään meistä on varaa ostaa. Ja siitä huolimatta hiilipäästöt on huomattavasti pienempiä. Okei, eli näiden kolmen seikan takia musta mä ajattelen, että kommunismin kiinnostavuus on tällä hetkellä suurempaa kuin se oli 80-luvulla, kun tietoisen politiikan teon 90-luvulla, jolloin kukaan ei oikein tiennyt, mitä kommunismi oli, tai 2000-luvun alussa, kun me vasta haparoitiin. Kiitos todella paljon, Anna Kontula, tästä ensimmäisestä avauspuheenvuorosta, joka todella hyvin pohjusti meidän tulevaa keskustelua ja tyhjensi myös mun pajatso noista mun suunnitelluista kysymyksistä. Seuraavaksi pajatsoa tyhjentää Antti Jauhiainen, luokanopettaja, tietokirjailija ja demokraattisen talouden puolesta puhuja, joka on Helsingin Sanomien haastattelussa kertonut olevansa antikommunisti ja todennut, että antikapitalismi on valitettavan usein kuin toiveellista joulupukille. Ole hyvä, Antti. No niin, hyvää iltapäivää. Kuuluuko tämä? Niin, kun kuitenkin oikeassa maailmassa tässä kaikki työskennellään, niin haluan nostaa hattu Annan työlle kansanedustajana, koska mun molemmat vanhemmat on siis kuolleet päihteiden väärinkäyttöön, ja tosi harva kansanedustaja niin tekee työtä tämän väestöryhmän aseman parantamiseksi. Ja Anna on sellainen aika kunniakas esimerkki kansanedustajasta poliitikosta, joka on tehnyt sen porukan eteen töitä. Ja se on todella... haluan sen verran irtautua aiheesta ja uhrata mun antikommunistista aikaa niin puhumiselle. Mutta ja toivon, että kaikki yleisössäkin toivottavasti jotenkin osallistuu aktivismiin. Päihdeaktivismiin eri tavoin. Mä siis oon täällä antikommunistina ja antikapitalistina. Ja summa lyhyesti, miksi näin. Ja ehkä alkuun on hyvä sanoa, että jos joku haluaa kutsua itseään kommunistiksi tai kapitalistiksi, niin en mä ole sitä keneltäkään kieltämässä. Ei mulla valtaa lähteä kenellekään siitä mitään sanomaan, mutta mun näkökulman mukaan kommunismi ei ole hyvä kattotermi näille vapaushenkisille ajatuksille, mitä tässä puhutaan. Ja mä ehkä kyllä itse miellän sille, mitä suurin osa ihmisistä sen näkee. Mä itse olen vakaumukseltani hyvin voimakkaasti demokraatti ja uskon, että ihmiset kykenevät organisoimaan omaa taloudellista ja yhteiskunnallista elämäänsä erinomaisesti keskenään ilman valtion, puoluekoneiston tai omistajien saneluvaltaa. Ja se pätee myös tällaisessa yhteiskunnassa, missä me nyt ollaan. Mä kunnioitan aika paljon ihmisten ajattelua. Ja tämä PR-kampanja, mistä Anna puhui, se on varmasti vaikuttanut siihen, että kun kommunismista puhutaan, niin kyllä mulle tulee mieleen, entä Neuvostoliitto? Ja mulle vapaushenkisen demokraattina niin se opetus, mikä sen maan historiasta on annettuna koko ihmiskunnalle, on vähintäänkin yhtä merkittävä kuin nykyisen Yhdysvaltojen epäonnistumiset. Kapitalismin epäonnistuneen ilmastonmuutoksen kanssa. Elikkä se, että kun kommunismista puhutaan, niin mun mielestä mä en ohittaisi sitä olankohautuksella sitä, että on ollut olemassa valtio, joka on itse määritelty itseään kommunistiksi. Tai jos tarkkoja ollaan, niin sosialistiseksi, koska se on ollut matkalla kohti kommunismia. Mutta yleisessä termistössä se, miten suurin osa ihmisistä sen ymmärtää, niin kommunismi on tullut se mieleen. Mutta sitten on toinen, suurin osa ihmisistä ei miellä pelkästään neuvolaksi, vaan sitten on toisia tämmöisiä niin kuin kommunismin sympaattisia kanssakulkijoita,
jotka ajattelee, että se on jonkunlainen rahaton utopia, jossa ihmiset auttavat toisiaan. Tämmöinen niin kuin tosi kaunis ajatus, ja sitten esimerkiksi Neuvostoliittoa paheksutaan sen takia, että se pilasi sen kauniin ajatuksen. Mutta tässäkin mulla tulee ongelma sen kanssa, että mä en usko, että tämmöinen epäselvä ruusinen retoriikka jonkunlaisesta kaikkein paremmasta maailmasta on hirveän hyödyllinen keskustelussa paremmasta tulevaisuudesta, koska se työ, mitä tarvitaan, on äärimmäisen monimutkaista, ja se työ, mitä vaaditaan siihen, että me oikeasti rakennetaan yhteiskunta ja maailma, joka on vapaa kapitalismista, jonka mä uskon, että tulee olla mun mielestä tavoite. Mä en jättäisi kapitalismille minkäänlaista tilaa tulevaisuuden yhteiskunnassa. Mä uskon, että se on niin myrkyllinen järjestelmä, että se saastuttaa ja kääntää lähes järjestelmän kuin järjestelmän tuhoisaksi. Ja mä oon ehkä ääriajattelija tässä mielessä, mutta mä luulen, että se on tavoitteena. Se ei ole helppo tavoite, se ei ole semmoinen niin kuin yksinkertainen jonkunlainen, se ei ole mikään wicked problem, vaan se on oikeasti todella huolellista taloudellista suunnittelua ja yhteiskunnallista työtä ja niin kuin, ajatuksellista kehittämistä vaativa haaste. Siitä, miten haitallinen talousjärjestelmä kapitalismi on niin painavaa, että mä väitän, että meidän pitää kaikin keinoin pyrkii siitä eroon. Ja mitä sitten tilalle? Se on sitten se toinen kysymys, että mitä me saataisiin ja miksi ei käyttäisi sanaa kommunismi. Kommunismi viittaa, no mun mielestä, niin yksinkertaisiin. Mä yritän lähteä tässä niin tosi tällaisesta yksinkertaisesta luokanopettajasta. Kapitalismi viittaa pääomiin ja pääomien tuotantovälineiden yksityisomistukseen. Niin mulle kommunismi, joka on usein käytetty just sosialismin kaaristiin rastiin ja sitten siinä just suhteessa valtioon, on niin kuin erilaiset rajanvetoa, että sosialismiin se kuuluu ja kommunismiin ei. No, se on sitten oma niin kuin kategoriansa. Mutta kommunismi tarkoittaa jollain tapaa jonkunlaista yhteisomistusta, yhteiskäyttöä. Ja jos mennään ihan sen sanatasolle, niin sekin on ihan, niin kuin itse kannatan sitä, että meillä on yhteisomistusta yhteiskäyttöä. Kapitalismi eli pääomien tai tuotantovälineiden yksityisomistuksen sijaan. Mutta sitä yhteisomistustakin voi olla niin monenlaista, että se jättää sen todella epämääräiseksi, se että se on vain sitä yhteisomistusta. Sen takia mä kutsun itseäni demokraatiksi. Sen takia meidän pitäisi puhua demokratiasta. Ja mä uskon, että se on semmoinen termi, joka on ymmärrettävä ja joka paremmin kattaa sisälleen myös sen, että meidän ihmisten pitäisi olla vapaita päättää meidän omista asioista. Ja demokratia ja sen laajentaminen kaikille talouden ja yhteiskunnan osa-alueille johdonmukaisesti, niin tulisi olla se tavoite. Ja sen mä nostaisin johtotähdeksi keskustelussa. Ja sen takia mä itse kutsuisin itseäni antikommunistiksi. Ja mun mielestä siinä on ihan painavia perusteita, jonkunlaista PR:ää tai niin kuin eri tahojen niin kuin epäonnistumisia tai niin kuin mustamaalausta, jotka sit pitää niin kuin tulla kertomaan totuus. Kommunismi ei ole samanlainen niin kuin faktuaalinen asia kuin esimerkiksi hiilidioksidipäästöt. Eli me voidaan määritellä sitä eri tavoin, me voidaan käydä sitä kamppailua siitä, että meidän mielestä olisi parempi, että sitä kutsuttaisiin näin tai että se ymmärrettäisiin näin, ja me voidaan ratsastella ympäriinsä kertomassa ihmisille, että te ette nyt vaan ymmärrä tätä asiaa oikein, kuunnelkaapa tästä, näin sen pitäisi olla. Ja se on ihan, se voi olla monessa mielessä kannatettava strategia ja toimintamalli. Mutta mä itse näen hyödyllisemmäksi puhua demokratiasta ja edistää sitä. Sen verran, mitä mä tunnen Annan työtä, niin meillä ei hirveästi ole ristiriitaa ehkä siinä, että millaista konkreettista politiikkaa vaikka Suomessa tällä hetkellä ajattaisi. Ja ehkä mä lisäisin myös siihen, että mun kommentit tulee niin tässä keskustelussa ottaa lähinnä Suomeen liittyen. Mä en tunne muiden maiden poliittista kenttää tai sitä niin kuin keskustelua tarpeeksi hyvin, että mä osaisin puuttua. Mä tiedän, että mun niin ystäviä Aasiassa tai Etelä-Amerikassa, jotka on niin kuin todella vakaumuksellisia kommunisteja, ja se kommunismi siellä on edustanut tosi pitkään todella tärkeitä ja ihaltavia aatteita, jotka on edistänyt köyhien ihmisten ja yhteisöjen ja ympäristön asemaa niin kuin tosi hienoin tavoin, ja en mä ole mikään sano heille, että mitä heidän pitäisi tehdä.
Mutta puhun siitä, että mä uskon, että Suomessa se keskustelu noin niin kuin laajemmin siitä, että jos mä halutaan saada niin kuin edistettyä parempaa yhteiskuntaa, demokraattista yhteiskuntaa, niin se parempi kattotermi sille olisi demokratia ja demokratian edistäminen. Koska me tarvitaan oikeasti aika painavia vastauksia esimerkiksi kysymyksiin myös taloudesta ja siitä, että miten demokraattinen talous toimisi. Ja me ei voida ohittaa niitä vaan olan kohautuksella. Millaisia nämä kysymykset sitten on? Nämä liittyy esimerkiksi siihen, että mä puhuin siitä, että kapitalismi on myrkyllinen järjestelmä ja ideologia ja talousjärjestelmä, joka niin kun pelkään logiikallaan niin pilaa tosi monet taloudelliset operaatiot. Ja sen takia me tarvitaan vastauksia esimerkiksi sellaisiin kysymyksiin, että miten hintasignaalit toimii taloudessa, miten kysyntä ja tarjonta määritetään, miten tuotantovälineiden jako, mitä tulee sen tilalle, että jos meillä ei ole yksityisomistusta, niin miten me jaetaan käyttöoikeuksia, jos käytännössä olisi, niin ratkaisut. Ja siinä niin kuin mä väitän, että on iso vaara, että jos se ohitetaan sellaisella ympäripyöreydellä. Ja mä en myöskään siirtäisi sitä loputtomiin tulevaisuuteen. Et siinä tarvitaan erilaisia askelia. Me tarvitaan nykyisin esimerkiksi verotuksen lainsäädäntöön niin kuin tiettyjä ratkaisuja. Mutta me esimerkiksi Parkon Finlandissa ollaan pidempään puhuttu siitä, että toisin kuin monet kommunistit puhuu tämmöisestä, niin kuin, että ei pidä rakentaa jonkunlaisia niin kuin tarkkoja pienoismalleja tulevaisuudesta. En mä usko, että kukaan sitä kannattaa. Mutta esimerkiksi ilmastonmuutokseen, ympäristöhaittoihin, tulonsiirtoihin, palkitsemiseen, niin tarvitaan oikeita ratkaisuja siitä, miten se voi toimia tehokkaasti modernissa taloudessa demokratian keinoin. Sen takia ehkä sitten, kun avataan keskustelua, niin just kysyisin siitä, että miten sitten vaikka hinnat muodostuu, tai miten onneksi tämmöisiä puhutaan markkinasosialismista, että miten se liittyy tällaiseen keskusteluun kommunismista. Ehkä semmoinen, että kun kapitalismi kritisoidaan, niin mä toivoisin enemmän keskustelua vaihtoehtojen rakentamisesta. Ja mulle keskustelu siitä, että kommunismi on oikeasti hyvä asia, ihmiset vaan ymmärtää sen väärin, niin se ei niin kuin oikein tarjoa siihen työkaluja. Että ne kysymykset on tosi painavia. Ja erityisesti sen takia, että mä itse näen aika vahvasti demokratian paremmaksi kattotermiksi ja sellaiseksi, mikä niin kuin kattaa laajemmin kaikki ne tavoitteet, mitä sellaiseen antikapitalistiseen yhteiskuntaan tarvittaisiin. Mun mielestä just Vasemmistoliiton Li Andersson niin tällä viikolla nosti hyvin keskustelua siitä, että demokratia on kapitalismin vastavoima. Ja mä esimerkiksi itse mielen Suomen tosi monessa mielessä, jos katsotaan hyvinvointivaltioiden historiaa, niin se on antikapitalismin historiaa. Eli se kriittinen suhtautuminen kapitalismiin on nimenomaan auttanut siihen, että kun se on otettu vakavasti se tuhovoima, mikä se talousjärjestelmä on, niin sitä kautta on pystytty paremmin paikallistamaan niitä ongelmakohtia, mitä liittyy esimerkiksi vanhusten kohteluun, lasten kohteluun, ylipäätään ihmisten kohteluun, joille ei ole varaa, joille ei ole rahaa ja joille ei ole tuloja niin syystä tai toisesta. Ja se on yllättävän iso osa siis ihmisistä. Nykyisessä puhutaan nettomaksajista ja nettosaajista ja tällaista, niin se on semmoinen aika hauska vääntö siitä, että oikeasti kapitalismi on talousjärjestelmä, joka ei tarjoa tosi isolle osalle ihmisistä niin kuin keinoja pärjätä ja elää elämässä, koska tarjoaa sitä ainoastaan pääomanomistajille ja niille, joilla on rahaa. Niin se on semmoinen, joka pitäisi mun mielestä olla ensimmäinen hälytysmerkki meille siitä, että meidän talousjärjestelmässä on jotain vikaa, jos valtavia osia väestöstä, niin ei sen talousjärjestelmän silmissä ole niin kuin toimijoita tai ansaitse osallisuutta ja vaikutusvaltaa talouteen. Mutta siis niin Li Andersson nosti keskustelua siitä, että kapitalismin vastavoima on demokratia, ja mä allekirjoitan sen kyllä vahvasti, ja sen takia meidän tulisi pyrkiä lisää sitä demokratiaa tosi päättäväisesti, ja mä uskon, että siinä meillä ei hirveästi ole ristiriitoja, että jos mieltää kommunismin sellaiseksi, niin siinähän se sitten on. Mutta ehkä mä niin kuin Suomessa käytävässä keskustelussa, niin se historia, mikä meillä on Neuvostoliiton kanssa,
ja toisaalta se historia, mikä meillä on vasemmiston kanssa siitä, että koko tämmöinen niin hyvin epäselvä utopia on kelvannut johtotähdeksi, niin ne nostaa siihen sellaiset, että mä en oikein näe hyötyä sille termille, ja mä oikein mielelläni kutsun antikommunistiksi itseäni, ihan ikään kuin kutsun antikapitalistiksi. En mä vastusta hintasignaaleja, en mä vastusta sitä, että tuotanto ja kulutus määräytyy kysynnän ja tarjonnan mukaan, mutta ne ei liity kapitalismiin tai edes markkinatalouteen. Kaikissa talouksissa on hintasignaaleja, kaikissa talouksissa on kysyntää ja tarjontaa. Ne on vaan tykätty kaapata kapitalismin tai markkinatalouden yksinoikeudeksi. Niin siitä juontaa tämä mun antikommunismi. Ja mä en ole mikään hirveän niin kuin vahvasti, en mä lähtisi mitään niin kuin kummemmin ihmisiä valistamaan siitä, että jos joku haluaa käyttää kommunismia, jos ihmiset on kommunisteja ja mieltää sen erilaisten hyvien asioiden kannattamiseksi, niin se on mulle ihan ok. Mä itse koen, että demokratia on ymmärrettävämpi ja parempi kattotermi ja sellainen, joka kattaa laajemmin ja hyvin pitkälle tavallaan se vision siitä toivottavasta yhteiskunnasta, joka mun käsityksen mukaan olisi niin kuin demokratia vapaus vietynä äärimmäisen pitkälle, joka on ollut vuosisatoja niin vapaushenkisen liikehdinnän johtotähti ja jonka mä miellän tavallaan sellaiseksi, jota anarkistit ja libertaarisosialistit on komeasti vienyt eteenpäin, mutta jossa myös on ollut sosiaalidemokraatit, sosialistit ja kommunistit eri aikoina niin edistämässä niitä tavoitteita. Mutta tässä nyt mun antikommunistinen puheenvuoro. Ensimmäinen puheenvuoro tähän keskusteluun. Suurkiitos Antti Pajatson tyhjentämisestä edelleen. Mä täällä kuumeisesti mietin, mitä mulla on enää teiltä kysyttävää, ja mä jo pelkään, että mitä sitten kolmas alustuspuheenvuoro pitää sisällään, varmaan ne viimeiset mun rippeet mun tulossa olevista kysymyksistä. Viimeisen alustuspuheenvuoron tälle keskustelulle pitää Antti Rautiainen, aktivisti, anarkistisen A-ryhmän jäsen ja kommunisti, jonka mukaan on myös kommunismia, joka ei ole kannattamisen arvoista. Ole hyvä, Antti. Sellainen, onkohan tilanne siellä takana sellainen, että pitäisi avata tuo parvekkeen ovi? Hyvä huomio. Onko vielä ilmaa? Riittääkö ilma? Niin. Voisi laittaa kiertää. Joo. Tää pitääkö avata parvekkeen ovea? Siellä on joku nappi siellä ylhäällä, siellä on sähkölukko kuulemma. Tässä on liian hankala. No, siellä, siellä on ylhäällä joku. Lähteekö se auki? Musta se näytti siltä, että se... On se tuo. Tässä on liian hankala, niin... Joo. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Joo, tosiaan... Mun oma tausta tosiaan on ollut anarkisti noin viimeiset 25 vuotta, ja anarkistinen kommunisti, mutta anarkistit ei ehkä niin usein, tai jotenkin anarkisteilla usein on, niin kuin kohdistaa keskustelun ihmisiin, jotka jo valmiiksi on, tai ikään kuin pitää kohderyhmänään ihmisiä, jotka on sosialisteja, ja sitten ehkä liikaa keskustelee anarkistista metodeista kuin päämääristä, mutta päämääristäkin on hyvä keskustella. Ja tosiaan ihan määritelmistä tosiaan, koska tässäkin keskustelussa selkeästi kaikilla tuolla keskustelijalla saattaa olla eri määritelmät, niin mikä ei ole välttämättä huono asia, kunhan kaikki tietää, mistä kukin itsekin puhuu. Niin tosiaan itse olen myös samalla tavalla kuin toinen Antti ollut monien anarkistien tapaan pyrkinyt rimpuilemaan irti näistä kommunismi- ja sosialismitermeistä. Kunnes sitten loppujen lopuksi totesin, että jos niin kun keskustellaan pelkästään taloussysteemistä, jossa kaikki kuuluu kaikille, niin silloin on luontaista kutsua sitä kommunismiksi. On aika hölmää niin kun alkaa uudelleen keksimään pyörää ja uusia sanoja tai termejä asioille, jotka on kuitenkin jo ollut keskustelussa pitkä aikaa ja alun perin ollut oikeastaan aika selkeitä käsitteitä siitä huolimatta, että niiden käsitteiden selkeys on sitten myöhemmin hämärtynyt. Ja sen takia niin kun kommunismia tosiaan lähden siitä, että
tässä omassa alustuksessa niin se on talousjärjestelmä, jossa kaikki kuuluu suurin piirtein kaikille, ei tietenkään ehkä yksityiset välineet, mutta tuotantovälineet ja sitten myös kulutustarvikkeet, joita sitten hankitaan. Sosialismi taas on vielä paljon vaikeampi määritellä. Muistaakseni, jos en ihan väärin muista, niin siinä Anna Kontulan tekstissä, joka oli linkattu tämän tapahtuman kutsun, oli, että kommunismi ei ole sosialismia. Itse näkisin, että sosialismi on niin monella eri tavalla määritellyt, että kommunismikin voi olla sosialismia, koska sosialismi on ehkä kaikenlaiset suuntaukset, jotka määrittelen itse niin, että sosialismi on kaikki mahdolliset suuntaukset, jotka tavalla tai toisella kritisoi kapitalismia, vaikka siitä ei ehkä niin halua täysin päästä eroon. Esimerkiksi on Suomessakin ollut sosialistisessa liikkeessä paljon tällaisia maltillisia osuustoiminta-aktivisteja, jotka ei välttämättä ole edes niin kuin unelmoinut sitä, että kaikki tämmöinen voittoon pyrkivä toiminta koko ajan kokonaan niin kuin joskus häipi, mutta ainakin on pyrkinyt luomaan sille vaihtoehtoja ja tällaisella niin maltillisella tavalla. Eli hekin kuitenkin ovat pitäneet itseään sosialistisen liikkeen jäseninä. Ja sitten myös sitten sosialistiseen liikkeeseen varmaan niin kuin ehkä tavallaan samanlaisia päämääriä on sitten nämä erilaiset totalitaristiset toimijat tehneet. Että on kuitenkin ikään kuin aikuistuttua ne todennut, että ei voi niin kuin kuitenkaan täysin ripuilla irti ihmisistä, jotka on puhunut osittain samoista asioista, vaikka sitten heidän arvonsa ja metodiensa onkin ollut sitten päinvastaisia. Mutta tosiaan sosialismi on tällainen laaja epämääräinen kenttä kapitalismikritiikkiä ja lasken siihen myös osallisuustalouden, josta tässä Antti aikaisemmin vihjasi, mutta ei siihen mennyt kovin syvälle, ehkä pääsee sitten myöhemmässä keskustelussa. Ja tosiaan ja kommunismissakin on, toisin kuin mitä Antti sanoi, kommunismissakin on olemassa markkinat ja markkinasignaalit ja kysyntä ja tarjonta, mutta siellä niin kun markkinat on päätynyt tilanteeseen, että kaikkien niin kun ainakin olennaisempien hyödykkeiden hinta on nolla. Mutta markkinathan on tietysti aina olemassa siellä, missä on ihmisiä, jotka saattaa vaihtaa keskenään tavaraa. Ja kommunismi on ikään kuin tällainen markkinatalouden singulariteettipiste, jossa hinnat ovat kadonneet. Ja hinnat voivat kadota kahdella. Hintojen katoaminen tietysti tarkoittaa sitä, että ei ole niukkuutta. Niukkuus voi kadota kahdella eri tavalla. Ensinnäkin sillä tavalla, että tavaroita tuotetaan todella paljon. Tämä oli osa ehkä sellaista teollisuus-marxismi-neuvostoliittoideologiaa. Siellä oli ideana, että kun tuotanto jatkuvasti eksponentiaalisesti kasvaa ja 5-vuotissuunnitelma tehokkaasti lisää tuotannon tehoa, niin kaikilla on loppujen lopuksi niin paljon tavaraa, että ei pidä enää hintajärjestelmällä säännöstellä sitä tuotetta. Toinen tapa on se, että ihmiset vähentää kulutustaan ja sitten ne asiat, jotka aikaisemmin on ollut niukkoja, niin ne ei enää olekaan niukkoja. Ja tietysti suurimpien on paljon olemassa tuotteita, joiden hinta on jo ilmaista, tai ihmisen välttämättömiä tarvikkeita, jotka saa jo ilmaiseksi. Esimerkiksi suurin osa ihmissuhteista toimii ilmasperiaatteella ja esimerkiksi hengitysilma ja monenlaiset tällaiset asiat, niin kuin mistä Anna jo aikaisemmin puhui, että tämmöinen kommunismi on olemassa kaikissa yhteiskuntajärjestelmissä, niin miksi ei sitten voisi laajentaa sitä niin kuin alueelle, joissa sitä ei ole vielä, mutta jos ehkä periaatteessa voisi olla. Ja se varmaan niin kuin myös käytännössä, kun Antti puhui, että se on että perus, että ihmiset sitten tällä tavalla auttaisivat toisiaan. Mun mielestä kommunismiin ei liity välttämättä altruismi. Hyvin paljon ehkä justiinsa viimeisen 100 vuoden aikana marxilainen keskustelu on mun mielestä aika paljon etääntynyt sellaisesta niin kuin selkeästi niin kuin materialistisesta keskustelusta ja taloustieteen ytimestä ja paljon sitten esimerkiksi just keskusteltu, että vieraantumisesta ja tavarafetisismista, mikä on tietysti olennaista, mutta ytimessä on sellainen tosiaan, ytimessä on niin kuin kysymys siitä, että miten tavarat tuotetaan ja miten ne jaetaan, ja se on niin kuin ehkä se kysymys, mistä
mitä mua kiinnosti, mistä mua kiinnosti tänään keskustella enemmän kuin justiin historiasta ja tällaisista asioista. Ja muita esimerkkejä on esimerkiksi leipäjono. Leipäjonossa tavallaan ilmasta, ja se on, että jos sitten, mutta ongelma ei ole se, että tavallaan ilmaista ja kaikki menevät sinne niin kuin väärinkäyttämään tätä, vaan ongelma on se, että siellä ei ole ehkä tarpeeksi tavaraa ja sitä tavaraa pitää jonottaa tosi paljon. Mutta jos kaikissa kortteleissa olisi leipäjonoa, niin sitten ehkä ei pitäisi jonottaa niin kauan. Ja kun tällaiseen niin kun järjestelmä on nyt jo päätynyt, niin ehkä sitä voi silleen sitten pyrkiä siitä laajentamaan eteenpäin. Ja, mutta tosiaan on paljon ongelmia siitä, että miten kommunismi voidaan käytännössä siirtyä, koska jos, erityisesti sellainen niin kuin asteittainen siirtyminen kommunismi voi olla hankalaa, että mutta voi että ja se on niin kuin myös asia, mikä mun mielestä on ehkä kiinnostavin ongelma. Ei ehkä siinä, että onko kommunismi periaatteessa mahdollinen, vaan vielä vaikeampi kysymys on se, että miten kommunismi voi käytännössä siirtyä. Etteikään niin kuin Neuvostoliitossa, jossa 60-luvun alussa Hrutšov sanoi, että vuonna 80 sitten syntyneet, tai vuonna 80 meillä on kommunismi, ja se kirjoitettiin, oli Neuvostoliiton passissa, mutta ei tullut sitten, ja sitten Neuvostoliitossa oli vitsi, että ei tullut kommunismi, tuli olympialaiset. Sitten ikään kuin korvikkeeksi siitä. Että esimerkiksi voiko usein vasemmistopolitiikan tarkoitus on esimerkiksi parantaa sosiaaliturvan tasoa. Esimerkiksi, että nyt nostettiin ainakin väliaikaisesti perustoimeentulotukea. Sitten on ollut eriasteisista perustulomalleista keskustelua. Vihreät ehdottaa 600, vasemmistoliitto on muistaakseni ehdottanut 800. Vasemmistonuorilla oli välillä 1000 euron perustulomalli, mutta onko se, niin kuin, voiko tavallaan se, että jakaa ihmisille lisää rahaa, niin voiko se johtaa kommunismiin, jos sitten oikeastaan niin kuin tällainen rahavirtojen kasvattaminen ja ihmisten integrointi, ehkä ihmisten, jotka on tällä hetkellä tavallaan niin kuin rahatalouden ulkopuolella, että ne niin kuin tarvii jotain, että niiden pitää mennä vaikka niiden vanhempien luokse viikonloppuna syömään ruokaa, jos ne on nuoria työttömiä, niin sitten kun he saavat perustulon, niin sitten onkin mukavaa, kun he voivat sitten itse ostaa omat ruoansa, mutta sitten samalla tavalla sitten oikeastaan vaan rahatalous tulee yhä laajemmille alueille. Sitten, ja myös sama koskee niin kuin ehdotuksia keynesiläisestä helikopterirahajärjestelmistä esimerkiksi, tai funktionaalinen rahateoria, että nyt on kysyntäongelmia ja pitäisi painaa lisää rahaa ja jakaa sitä ihmisille, mikä voi olla hyvä juttu, mutta viekö sitä meitä kohti kommunismia, jossa päinvastoin ei ole rahalle mitään tarvetta? Et voiko niin kun rahaa painaa niin paljon, että kukaan ei oikeastaan enää tarvitse rahaa? Se on kyseenalaista. Myös se, että voiko jotkut niin kun sektorit irrallaan muista sektoreista siirtyä kommunismiksi. Tässä oli esimerkki just nimenomaan internetistä ja sitä, miten tällainen niin kuin luovat työn tuotteet yhtäkkiä 20 vuotta sitten saattoi olla ilmaisia. Oli tämä piratismin aikakausi, joka me oikeastaan hävittiin, koska piratismi tavallaan tuhottiin valtiovallan toimesta, mutta vaikka siinä ei olisi tuhottu, niin siinä oli valtava ongelma se, että yhtäkkiä esimerkiksi muusikot menetti suurimman osan niiden tuloistaan, ja kaikkien muusikoiden oli pakko tulla jonkinlaiseksi muuttaa viihdytteeksi. Ei ollut enää mahdollista elää sieltä, että sä oot kotona ja sävelät jotain teoksia, vaan sun pitää sitten kulkea tuolla niin kuin konserttisaleilla ja baareissa ja stadioneilla ja sitten viihdyttää yleisöä, että se on tietysti erittäin hyvä niille muusikoille, jotka niin kuin viihtyy siinä roolissa, mutta sitten jos oman kiinnostuksen kohde olikin sitten tämä musiikin tuotanto, niin ei sitten ollut enää mahdollista saada sitä tuloja. Ja kukaan muusikko ei varmaankaan ollut sitä mieltä, että se oli tosi huono juttu, että ihmiset sai ne ilmaiseksi ne kamat. Mutta ongelma oli se, että niiden piti itse vielä maksaa vuokrat ja ostaa ruoat ja tällä tavalla. Se kestikin. Niin kun kommunismi edellyttää sitä, että kaikki ikään kuin siirtyy siihen samanaikaisesti. Ja sen takia tällainen niin kun askeltainen siirto kommunismiin voi olla tosi hankalaa, koska muuten voi käydä niin, että jotkut ihmiset sitten niin kun, ja kokonaan, että niistä ihmisistä, jotka ei välttämättä siirry siihen kommunismiin, ne voi jäädä sitten, niille ei välttämättä sitten tule näitä tuotteita, mitä sitten muut saa ilmaiseksi esimerkiksi.
Ja sitten niitä, jotka on kommunismissa, niin sitten niillä sitten näistä kommunismin ulkopuolella olevista tuottajista paitsi. Ja tosiaan, että itse en ole, että yksi syy, miksi mä järjestin tämän, tai halusin olla mukana, en tietenkään itse järjestänyt tätä tapahtumaa, mutta halusin niin kun tehdä tämmöisen aloitteen, on se, että kommunismista tosiaan niin kun keskustelu on kasvanut. Esimerkiksi tuli vuosi tai pari sitten tuli Pontus Purokuron kirja Täysautomaattinen avaruus, Homo Luxus Kommunismi, joka oli teki tästä internet-meemistä, niin kun sitten lähti niin kun ajattelemaan, että minkälaista se voisi olla todellisuudessa. Sitten myös Työstökieltäytyjen liitto on pitänyt kyllä samanlaisia ideoita. Mutta sitten usein sitten se jää ikään kuin siltikin tällaiselle internet-meemitasolle. Että se on vain tällainen niin kun jännä idea tai ikään kuin, että voidaan toisella tavalla ajatelemalla sitten kritisoida yhteiskuntaa, mutta mä en itse koe, että okei, se, että pystyy ylipäätänsä ajattelemaan kriittisesti, se on hyvä juttu, mutta itse kuitenkin haluaisin, että tämä on, olisi niin kuin reaalisesti toteutettavissa oleva malli, johon olisi jonkinlainen niin kuin mahdollinen siirtymä. Ja koska mun mielestä kommunismi ei ole välttämättä utopia, se ei edellytä jotain niin kuin idealistista ihmiskuvaa toista naattavista ihmisistä, vaan se voi olla niin kuin käytännössä käytännöllinen tapa järjestää tuotanto ja kulutus, koska sitten jos kaupassa ei esimerkiksi pidä olla enää myyjää ja vartijaa, niin nekin ihmiset voi sitten niiden koko työpäivän käyttää johonkin paljon järkevämpään hommaan. Mutta tosiaan, että ja sitten siitä, että mä itse, että tosiaan jos on nämä kaksi mallia ikään kuin näin suunnilleen kommunismin siirtymisestä, eli on tällainen, että niin kun, no, mä oon joskus puhunut, että on kysyntäpuolen ja tarjontapuolen malli, että miten sitten tavallaan, jos markkinoilla niin kun kysyntä- ja tarjontakäyrä on tällainen niin kun rastinmuotoinen, niin sitten siihen, että hintat on nolla, niin siihen voidaan päästä sillä tavalla, että tosiaan lisätään tarjontaa tai vähennetään kysyntää. Että sellainen niin kun taikaseinämalli, että tällainen superteknologisen kehityksen avulla päästään. Kommunismi siihen mä oon just suhtautunut skeptisesti sen takia, että ensinnäkin se ei ole välttämättä niin kuin fyysisesti ja teknisesti mahdollista. Voi hyvinkin olla, että teknologisella kehityksellä on rajansa, ja se, että talouskasvu on niin paljon hidastunut viimeisten muutaman vuosikymmenen aikana, niin se voi myös kertoa siitä, että tekninen kehitys on ikään kuin toistaiseksi saavuttanut jonkinlaisen rajansa. Myös, että mitä me sitten ennen kuin nämä niin kuin taikaseinäkoneet, jotka tuottaa meille kaiken on keksitty, niin mitä me sitten voidaan tehdä sitä ennen. Sen takia mun mielestä, ja ehkä sellainen sanotaan malli, joka saattaa nykyään ehkä olla ihmisille helpommin sulatettavissa, on se kommunismin siirtyminen kysyntää pienentämällä. Mutta se ei sitten, että tulee, on tietysti vaikea kysymys, että kenen pitäisi vähentää kulutusta ja mikä kulutus pitäisi lopettaa, ja yhtäkkiä sitten tavallaan se tulee mukaan sellainen kyyläämiselementti, että kuka meistä sitten tuhlaakaan ja törsää liikaa, ja on se, että sekin on tietysti jo asia, mitä ihmiset on omaksunut, että on paljon keskustelua tästä kulutuksesta ja ihmiset sitä levittää jotenkin. Myös monella tavalla kulutus ei ole enää sellainen yksityinen, että kapitalismihan lupaa sellaisen idean, että me voidaan nostaa että meidän rahoilla me voimme tehdä mitä tahansa. Voimme vaikka mennä Afrikkaan ja ostaa lisenssin ja ampua sarvikuonon ja leikata sen irti, eikä kukaan voi sille mitään, mutta näinhän se ei enää ole. Et ihmiset jatkuvasti seuraa toistensa kulutusta, ja myös kulutuksesta on tullut sillä tavalla kollektiivista, että aina kun jotain kulutetaan, niin sitä pitää laittaa kuva Instagramiin ja sitten jatkaa. Sitten seuraa sua Instagramissa, niin sitten kuluttaa sen asian ikään kuin sun kanssa yhdessä. Että ehkä sellainen niin kuin yhteisen kulutuksen mentaliteetti on jo silleen lyönyt läpi, että sitä ei ehkä kommunismien edes pidä niin paljon propagoida. Mutta siltikin niin kuin, ei varmastikaan sitten kovin helppoa yhdessä yhteistoimin päästä sitten sopimuksen sitä, että mistä sitten pitääkin tätä kulutusta leikata. Mutta tämä ongelma on tietysti yhtä lailla sekä kommunismissa että sitten kaikissa muissa tällaisissa suunnitelmatalouden jutussa, ei voi olla helpompi kommunismissa kuin missään muissa. No, tässä ehkä suunnitelman osa oli sitä, mitä mä halusin niin kuin aluksi heittää, mutta vielä tosiaan tästä, että
Et tietysti niinku, että tässä ikään kuin myös itse kommunistina myönnän, että kommunismi liittyy tällainen ehkä vähän maalitolppien siirtely, koska toisaalta niin me tietysti sanotaan, että markkinatalous ja kapitalismi ei ole sama asia. Ja Marksikin oli tietysti selkeästi tätä mieltä, että Marksikin aina, marksilaisuudessa on aina mukana se, että tulisi markkinataloudesta kehittyisi kapitalismin, tarvitaan primitiivinen akkumulaatio, eli resurssien ryöstäminen, orjukauppa ja kaikkien maanomaisuuden keskittämisen harvojen käsiin, mikä sitten keskialta eteenpäin tapahtui länsimaissa ja sitten kehitysmaiden riiston kautta tapahtui globaalisti. Mutta siltikin me sitten kommunistit tavallaan pyritään marginalisoimaan markkinatalousta ja tosiaan siirtää se sellaiseen rajatilaan, missä suurin osa tuotteista on ilmaisia tai ainakin kaikki merkittävimmät tuotteet. Sitä voisit keskustella, että onko kommunismi heti kuollut, jos joku myy jossain jotain omaa kamansa, vaikka jollain kirpputorilla tai naapurille tai jotain. Mielestä ei ole. Mutta tosiaan, että itse olen edelleenkin sitä mieltä, että kun markkinoissa aina, jos siellä pääoma kiertää, niin pääoma todennäköisesti alkaa kasaantua ja aina sitten ajan myötä syntyy kasautumista ja epätasa-arvoa ja sitten sitä myötä myös vallan epätasa-arvoa, mutta sitten voi ajatella, että ehkä olisikin mahdollista estää, niin kun ensinnäkin jakaa nykyiset pääomat uusikseen ja sitten estää se, ettei primitiivinen akkumulaatio sitten pääsisi tapahtumaan uudelleen. Että sitäkin sitten tietysti kommunismia kannattaa keskustella, että jos me aina niin kun perustellaan ihmisille, että kapitalismi ja markkinatalous on eri asia, niin miksi me halutaan päästä eroon molemmista tai ainakin marginalisoida ne markkinat. Mutta tämä on ehkä enemmän tosiaan kysymys keskustelua varten kuin vastaus. Ja kysymyksiä, johon mä en ole ehkä itse löytänyt vielä yksiselitteisiä ratkaisuja. Joo, ehkä Marissa olet tuolla mukaan ja vielä kysyttävää. Joo, kiitos paljon. Mulla on pitkä lista kysymyksiä oli ennen tätä ja on tullut tässä lisää, mutta mä näin myös, että Anna, sä tartuit jo useampaan otteeseen mikrofoniin, niin mä haluan kyllä antaa teille myös semmoiseen keskinäiseen kommentointiin tässä nyt tilan ensi alkuun. Joo, muutama kommentti kummastakin alustuksesta, kun mä oon sillä lailla kiitollisessa tilanteessa, että pääsin puhumaan ensin, niin ehdin tässä sitten keskittyä vasta-argumenttien hiomiseen. Saanko mä pyytää, nämä on sitten lyhyemmät puheenvuorot kuin äskeiset. Antti, ratkaisit ongelman kommunismin ikävästä maineesta puhumalla mieluummin demokratiasta, koska sun mielestä se ei ole riittävää, että sanoa, että kommunismi on oikeasti hyvä asia, ihmiset vaan ymmärtää sen väärin. Mutta jos joku asia tässä maailmassa, joku käsite on ymmärretty väärin, niin se on kyllä demokratia. Et jos sä haluat löytää käsitteen, jota kannatti Neuvostoliitto ja kannatti Yhdysvallat, niin sieltä koko 1900-luvun ajan, jonka nimi vannoo edelleen käytännössä kaikki meidän nykyisestä eduskunnasta ja suurin osa yhteiskunnallisista liikkeistä sen ulkopuolella, niin se on nimenomaan demokratia, että höttösempää käsitettä on enää vaikea löytää. Ja se, että se on niin legitiimi se käsite, on johtanut siihen, että vakava keskustelu demokratian rajoista ja demokratian mahdollisuuksista, niin sitä ei käytännössä käydä missään. Et demokratiaanhan liittyy todella isoja ongelmia, jotka on edelleen ratkaisematta. Iso ongelma on se, että mitenkä demokraattisen päätöksentekoon osallistuisivat ne, joita päätös oikeasti koskee, kun me täällä näin pökryttelemme hiiltä taivaalle ja ilmaston vaikutukset kuitenkin tapahtuu toisella puolella maailmaa pääosin, että meillä vaan kukat kasvaa paremmin, kun ilmasto lämpenee. Tai tulevat sukupolvet, joilla ei ole edes teoreettista äänioikeutta, vaikka me globaali maailmanvaltio saataisiin aikaiseksi se vielä demokraattiseksi. Tai entä jos ihmiset päättää väärin, jos suomalaiset äänestää kuolemanrangaistuksen puolesta, niin pitääkö meidän sitten ottaa käyttöön kuolemanrangaistus, koska demokratiaahan se on.
demokratian iso ongelma on myös se, että ihmisten aika loppuisi kesken, jos he oikeasti vaikuttaisivat kaikkiin itseään koskeviin asioihin. Ja useimmat ihmiset ei halua. Useimmat ihmiset on ihan tyytyväisiä siitä, että ne haluaa, että niiden hallitus on suurin piirtein niin kuin rehellinen ja ne saa haukkua sitä välillä, mutta ei niitä kiinnosta niin kuin edes sen verran, että ne kerran neljäs vuodessa kävelisi tuonne vaaliuurnille valitseen niin kuin päättäjiä päättään puolestaan. Niin kaiken tämän keskellä, jos sanotaan vaan demokratia ja jätetään se siihen, ja niin kuin se ratkaisee kaiken ja tätä me tavoitellaan, niin me ei sanota yhtään mitään yhtään mihinkään. Ja se on niin kuin semmoista niin kuin täydellistä nollakeskustelua. Sitten tästä, pitäisikö kaiken kommunismin toteutua kerralla, koska muuten osittainen kommunismi jättää jotkut niin pahan pulaan. Yliopistotutkimus esimerkkinä, se mitä mä käytin tuossa aikaisemmin, siinähän se kannustelogiikka menee niin, että mitä enemmän sä onnistut jakamaan tutkimusta, mitä enemmän sun papereihin viitataan, niin sitä todennäköisemmin sä saat sen proffan paikan. Eli se logiikka siellä on rakennettu niin, että raha tulee pääsääntöisesti muualta kuin myymällä sitä tuotetta. Ja itse asiassa mitä enemmän sä saat ihmiset suostuteltua käyttämään sitä sun tuotetta, niin sitä paremmin sä pärjäät siinä niin kuin yliopistohierarkiassa. Se ei ole kommunistien esimerkki, mutta se on hyvä esimerkki siitä, että nykyjärjestelmän sisällä on muutakin kuin tämä muusikoiden karu kohtalo. Niin kuin, että se jakaminen voi toimia muillakin tavoilla. Ja tämä voisi olla aihio myös toisenlaisiin tapoihin tehdä asioita. Mun mielestäni, tai musta on tärkeää huomata, että tai me voimme elää myös toinen jalka kommunismissa. Ja itse asiassa suurin osa meistä elääkin, koska useimmat suomalaiset nojaa perhemalliin, jossa lähdetään siitä, että kaikilta vaaditaan kykyjensä mukaan ja kaikkien yksilölliset tarpeet pyritään täyttämään tarpeidensa mukaan. Ja eihän se ole mikään ongelmaton utopia, jossa kaikki menee aina hyvin, mutta se on kuitenkin tila, jossa niin kuin suurin piirtein saadaan ongelmat ratkottua ja klaarataan eteenpäin ja niistä perustavoitteista ei luovuta silloinkaan, kun näyttää tosi kurjalta, kun se joku on mennyt käyttämään kaikki perheen rahat johonkin, mitä muuten ei ole niin kuin allekirjoittanut. Julkinen tila mahdollistaa monia kommunistisesti organisoituneita operaatioita. Mä liityin just, mehän striimataan kapitalistisen Facebookin kautta täällä, jos mä oikein ymmärsin, niin liityin just Facebookissa omenaryhmään, jossa ihmiset, jotka ei jaksa kerätä omenoitaan, kutsuu muita ihmisiä, että tulkaa kerää meidän pihasta omenoita, niin ne ei mätäne sinne meidän pihaan. Niin kun, et kommunismi voi olla myös kapitalismin sisällä keino asettaa rahoja taloudelle, koska siellä missä ei ole rahaa, niin siellä pääomat eivät pääse kasautumaan. Sitä kautta niin kun, sitä voidaan kasvattaa myös pikkuhiljaa. Jos ei lähdetä siitä, että sä elät nyt kommunismissa ja sä elät kapitalismissa, mutta sitten kuitenkin olette saman organisaation sisällä. Yes. Kiitos tosi paljon. Nyt mä huomasin, että täällä kumpikin Antti hillitysti omalla tavallaan pyöri tuolissaan ja odottaa varmasti kommenttipuheenvuoroa. Kumpi aloittaa? No, mä voin aloittaa. Ehkä silleen hyppään taakse tuonne nopeammin. Tilaisuuksien instrumentioilla. Sitä on vaikea seurata, jos puheenvuoron pitkiin, mutta niukkuudesta semmoinen, että siis ilmastonmuutoshan on jo nyt edennyt niin vakavaan pisteeseen, että meillä tulee olemaan siis satoja vuosia luultavasti edessä, vaikka me saataisiin ilmastonmuutoksen nykyinen kiihtyminen pysäytettyä, milloin joudutaan korjaamaan näitä tuhoja ja paikkaamaan sitä, niitä ongelmia, mitä on syntynyt, ja niistä seuraaviin niin hyvin arvaamattomia ketjureaktioita. Ja se tarkoittaa sitä, että kysymys nimenomaan niukkuuden jakamisesta siitä, että miten me pystytään vastuullisesti käyttämään luonnonresursseja ja kaikkea sitä, mitä käytännössä taloudessa tarvitaan, niin tulee olemaan äärimmäisen painava. Ja sen takia niukkuuden pitäisi mun mielestä olla todella keskiössä. Ja siihen yhteisomistus ja yhteiskäyttömahdollisuudet eri tavoin on yksi tosi oleellinen kenttä, koska nimenomaan on resurssitehokkaita. Mutta se vaatii oikeasti niin kun taloudessa just
sitä, että meillä on kyky seurata resurssien käyttöä, seurata materiaalivirtoa ja pitää oikeasti tarkkaa lukua siitä, miten luonnon resursseja käytetään ja miten ne kohdistetaan mahdollisimman tehokkaalla tavalla. Niin ja siinä esimerkiksi tarvitaan, ei rahaa, mutta siinä tarvitaan kirjanpitoyksikköjä, jotta me pystytään oikeasti seuraamaan sitä, että miten, missä tarvitaan mitäkin, kuinka paljon jotain tarvitaan, miten sen kohdistaminen ratkaistaan ja mitä luonnon resursseja siihen tarvitaan. Niin siihen tarvitaan kirjanpitoyksikköjä, koska siis abstrakteja kirjanpitoyksikköjä, joiden avulla sitten pystytään kohdistamaan sen. Ja ne on oikeasti aika niin kuin sellaisia isoja talousteoreettisia kysymyksiä, minkä kanssa on pakko painia, jos me halutaan huolehtia tästä planeetasta ja näiden vahinkojen korjaamisesta. Demokratia on höttäinen käsite, niin on tosi monet muutkin käsitteet, mutta demokratia on yleisesti mielletty. Niin kuin se on termi, joka tunnetaan, ja se on termi, joka on mahdollista skaalata hyvin pitkälle ilman, että se niin kuin rikkoutuu. Se tosi mielellään tykätään rajata esimerkiksi talouden ulkopuolelle tai jollain muulla tavalla sanoa just, että tietyt ihmiset ei ole tarpeeksi osaavia tai tietyt ihmiset ei tiedä tarpeeksi tai vaan nämä pystyy päättämään niin edespäin, mutta mun mielestä se tarjoaa sellaisen kaaren, jonka avulla pystytään etenemään todella valistuneeseen ja todella edistyneeseen ja todella kestävään yhteiskuntaan ja siinä se nimenomaan on mun mielestä ansiokas termi. Höttöisyydestään huolimatta, myös sen takia, että se on ymmärrettävä ihmisille. Ja viimeisen lyhyen kommentin ajasta ja kiinnostuksesta. Se, että jos ihmiset ei käytä aikaa omien elämänsä asioiden ja omia asioitaan koskeviin päätöksiin, jos he ei käytä sitä aikaa, niin silloin sen ajan käyttää joku muu. Ja se taas tarkoittaa sitä, että joku muu päättää ihmisten asioista. Ja tämä jostain syystä demokraattisessa päätöksenteossa nostetaan aina esiin. Siinä unohdetaan se byrokratia, se kokousten, se säätämisen määrä, mitä jo nyt vaaditaan, mikä on vaan kasattu tavallaan tietyille taholle samalla, kun se päätöksentekovalta on kasattu tietyille taholle. Ja se, mä itse vastustan yhteiskuntaluokkia, sellaista yhteiskuntaa, jos toisilla ihmisillä on suuri valta toisten ihmisten elämän yli, niin mun mielestä se pitää vaan olla myöskin johdonmukainen tavoite, että ihmiset sit käyttää sitä aikaansa omista asioista päättämiseen. Ja mä myös olen skeptinen sen suhteen, eikö ihmiset olisi kykeneväisiä siihen, koska esimerkiksi jos ihmiset miettii jotain autonostoa tai remonttia tai matkaa, missä kaikissa ravintoloissa ne käy tai millaisia nähtävyyksiä ne haluaa nähdä tai mitä synttärilahjoja ne ostaa tai ties mitä todella yksityiskohtaisia urheiluharrastustulokset, ne seuraa jotain joukkueita ja niiden pelaajien tilastoja, meikkaaminen, mitä ne ihmiset tietää kaiken maailman niin kuin jutut, mitä siihen tarvitaan ruoanlaittoharrastuksesta, mutta ihmiset on todella kykeneväisiä ja todella niin äärimmäisen taitavia mun kokemuksen mukaan niin organisoimaan oman elämänsä liittyviä asioita. Ja mun mielestä se on keinotekoinen se rajaveto, että me tullaan sanoa, että no ne ei jaksaisi äänestää. Mä väitän, että se ei ole ihmisten vika, vaan se on sen poliittisen järjestelmän vika, joka ei tarjoa todellista merkityksellistä päätösvaltaa. Kiitos paljon. Ota tästä vaan suoraan, Antti. Joo, ehkä kaksi pointtia. Ensinnäkin mielestäni nämä esimerkit jokapäiväisestä kommunismista on tietysti hyviä ja meidän on hyvä pitää niitä esillä. Esimerkiksi just miten ihmiset toimii niiden ystävien ja oman perheen kanssa ja auttaa monin eri tavoin ilman mitään välitöntä vastiketta, mutta siltikin toisaalta kannattaa pitää mielessä myös se, että nämä on oikeastaan asioita, mitä kukaan ei vastusta, eikä ole asioita, mitä kapitalismin tai kannattajien kanssa oikeastaan niin kuin saisi aikaan jotain varsinaista erimielisyyttä. Mutta oikeastaan vaikeat kysymykset alkaa sitten näiden kaikkien hyväksymien esimerkkien ulkopuolella ikävä kyllä. Mutta tietysti näitä, että ihmisille ylipäätänsä voisi selittää, mitä kommunismi on, niin tarvitaan näitä kaikkien niin kuin jokapäiväisessä elämässä tuttuja esimerkkejä myös. Sitten se, että kommunismi on ilman muuta suunnitelmatalous. Ymmärrän, se voi olla niin kuin desentralisoitu suunnitelmatalous tai sentralisoitu, mutta ei ole en usko, että on mahdollista niin kuin keksiä jotain sellaista sampoa tai seinää, joka sitten ratkaisisi nämä kaikki niin ongelmat. On pakko suunnitella asioita jollakin tavalla. Tässä suhteessa kommunismi ei eroa osallisuustaloudesta
eikä myöskään siinä suhteessa, että kommunismi on ilman muuta myös demokraattinen suunnitelmatalous, koska tietystikin talousjärjestelmä, joka ei ole demokraattinen, niin sitten välttämättä sitten johtaa siihen, että millä se valta on, millä sitten keskittyy myös omaisuus. Ja se on tietystikin niin kuin ilman muuta anarkistia ykköspointia, että ei voi niin kuin valtajärjestelmää ja talousjärjestelmää, tai poliittista ja taloudellista järjestelmää ei voi erotella toisistaan, ja se on alun perin ollut marxisteillekin itsestään selvää, mutta sitten jossain välissä siinä välillä pääsi unohtumaan. Mutta että, ja se on myös tietysti vaikeus, että itse en, okei, mä oon ehkä tällä tavalla inhorealistinen anarkisti, että mä en niin kuin usko, että siellä kokouksissa on aina niin kuin tosi kivaa, kun siellä sitten suunnitellaan sitä, että mitä sitten kollektiivi kuluttaja tuottaa seuraavan viikon tai kuukauden tai vuoden aikana, mutta se on tavallaan sit se hinta, mitä niin kun pitää olla valmis maksamaan, jos haluaa jatkaa täällä planeetalla elämistä. Ja ehkä niin kun myös yksi tapa jaotella nämä niin valit on se, että luvataanko, että tulee vähemmän töitä, vai luvataanko, että tulee tulevaisuudessa enemmän töitä. Niin se on niin kun, sitä on, ja se jakolina menee yleensä niin kuin kaikkien aatteiden ehkä sisällä eikä niinkään niiden välissä, mutta itse on sitä mieltä, että se, että niin kuin asiat oikeasti pystyisi tuottamaan sillä tavalla, että toisaalta luonnonvaroja ei kulutettaisi liikaa ja toisaalta noista myös ilmassa, niin se kyllä sitä edellyttää myös aika paljon enemmän työtä. Mutta siitä, että sitten tarvitaanko siihen niin kuin abstraktia yksikköä esimerkiksi, että okei, toisaalta hiilidioksiditonnia, hiilidioksiditonnia ekivalentti, se ei ole abstrakti yksikkö, se on täysin niin kuin materiaalinen yksikkö, ja nimenomaan niin kuin materiaalisiin yksikköihin liittyy tämä maailman tuhoutuminen, eikä johonkin niin kuin ajatusten ja käsitteiden niin kuin virtaan. Ja sitten toisaalta, en ole vakuuttunut siitä, tarvitaan abstrakteja niin kuin mittaamisen tapoja, mutta sitten toisaalta vaikka olisi olemassa jotain tällaisia abstrakteja mittojen tapoja, jotka tekisivät asioista enemmän yhteismitallisia, mikä on aina niin kuin tämä kapitalismin puolustajan argumentti, että raha on niin kätevä, niin kaikki asiat voidaan mitata rahassa, vaikka tietysti me tiedetään, että on miljoonia asioita, joita ei voi mitata rahassa, mutta kapitalismin kannattaisi väittää, että näin olisi. Mutta se, että on tällainen mittayksikkö, niin se ei tietenkään vielä tarkoita sitä, että oltaisiin taloudessa tai rahataloudessa, koska sitten tämä mittayksikkö ei ole pakko olla se, mitä niin kuin jaetaan ihmisille, jolloin ne sitten tekee ne päätökset. Se voi olla pelkästään niin kuin tällainen mekaaninen taloudellisen suunnittelun tapa. Että siellä on tosiaan mun erimielisyys osallisuustalouden kanssa, että en ole vakuuttunut siihen, että sitten pitäisi asioita säännöstellä sen niin kuin joidenkin tällaisten yksiköiden avulla, että niitä riittäisi, mutta se on tietysti niin kuin asia, joka jää mun todistettavaksi. Hienoa. Kiitos Anna pyysi puheenvuorot ja viette tätä keskustelua hienosti. Mä taas kommentoin kumpaakin, mutta nyt lyhyemmin kuin äsken. Mä en äsken sanonut, että ihmiset ei olisi kykeneviä päätöksentekoon tai itseään koskevaan päätöksentekoon, mutta olisin voinut sanoa niinkin, koska ihan oikeasti mä työkseni päätän pelkästään niin pienen Suomen valtakunnan tason laeista, joka on pieni osa kaikista ihmisten elämään vaikuttavista päätöksistä. Ja siinä yksistään on niin kova homma, että mä en lue suurta osaa niistä asiakirjoista, joista mä päätän. Siellä mä vaan painelen nappia sen mukaan, mitenkä joku mun kollega, joka on perehtynyt asiaan, niin sanoo. Sen takia, että se on yksinkertaisesti niin aikaa viepää perehtyä asioihin, jotta niistä voisi tehdä valistujen ratkaisun silloin, kun ne on monimutkaisempia kuin meikkiohjeet tai se, ostanko mä punaisen vaiko sinisen kännykän. Että ihmisen elinpäivät eivät riitä ja kaikki eivät halua käyttää kaikkea valveillaoloaikaansa näiden päätösten tekemiseen. Esimerkiksi mulle riittää se 12-10 tuntia päivässä töitä ihan hyvin, ja mä ihan niin kuin hyvillä mielin annan muiden edustajien niin kuin ohjata mun päätöksentekoa muilta osin. Niin, tämä on tavallaan se, että niin kauan kuin me ei hyväksytä demokratian realiteetteja, niin me ei päästä myöskään. Mä itse toki kannatan demokratiaa, mutta mun mielestä meidän pitäisi päästä semmoisesta yleisestä demokratiakeskustelusta siihen, että mikä on konkreettisesti mahdollista. Niin millaisia demokratian malleja voidaan toteuttaa niin, että se ei niin kuin ajaudu tämmöisiin seiniin. Sitten näistä osakommunismista tai tämmöisestä niin kuin osapäiväkommunismista.
Mä olen samaa mieltä, että tässä meidän nykyyhteiskunnassa se on marginaalista verrattuna siihen, miten asiat sujuvat noin yleisesti ottaen eteenpäin. Mutta ne marginaalit on tärkeä, koska ihmiset voivat pyrkiä vain sellaisiin asioihin, joita he pystyvät kuvittelemaan, ja ihmiset voivat oppia asioita vain vähitellen. Jos meillä ei ole olemassa esimerkkejä toisenlaisesta tavasta tehdä asioita, niin ihmiset eivät kuvittele toisenlaisia tapoja tehdä asioita, ja silloin niin kuin asiat eivät muutu. Mä en usko sellaisiin äkkinäisiin vallankumouksiin, että joku menee ottaa vallan ja sitten maailma on eri kuin aikaisemmin. Mä uskon vain, siinä mielessä olen reformisti, että uskon, että usein kestää sukupolvia oppia toimimaan toisella tavalla kuin on aikaisemmin toimittu. Ja kaikki oikeasti isot historialliset muutokset ovat olleet tällaisia vähittäisiä muutoksia. Hienoa. Nyt aletaan päästä siihen, että miten meidän yhteisiä resursseja tulisi hallinnoida. Tässä oli suoraa kommenttia Antille. Tämä liittyy itse asiassa näihin molempiin, tai ainakin me yritetään rakentaa siihen aasin silloin niiden välillä. Eli tämä siis hyvin teoreettinen ja tekninen kysymys siitä, että miten me käytetään hintoja taloudessa tai mittareita niin kuin siihen referenssien ilmaisemiseen, niin kuin ne taloustieteissä sanoo. Niin se liittyy tähän Annan huoleen siitä, että on istuttu kokouksissa ja asiat on tosi monimutkaisia. Myös esimerkiksi pesukoneen kasaaminen tai auton rakentaminen on tosi monimutkaista. Teiden, puistojen rakentaminen on tosi monimutkaista. Kaikki modernissa yhteiskunnassa vaatii valtavia. Tämä on semmoinen pointti, mitä valitettavasti niin oikeisto libertaarit ja markkinatalouden fiilistelijät käyttää aika iloisesti hyödykseen. Ne ottaa esimerkiksi jonkun lyijykynän ja sitten kertoilee satui siitä, että miten valtavasti eri ihmisten on täytynyt tehdä yhteistyötä sen aikaansaamiseksi. Ja sitten lopusta aika saava heilahtaa ja kerrotaan, että se on kaikki markkinoiden ansiota, koska markkinat koordinoi taianomaisesti kaikki luomaan juttuja. Ihmiset itse ei tehnyt sitä. Niin me tarvitaan siis järjestelmiä, jotka kykenevät siihen, että ihmiset sillä omalla käytöksellään, omalla toiminnallaan pystyy ilmaisemaan preferenssejä myös muussa kuin, niin kuin kuluttamisessa suoraan. Eli se, että just kirjastot ja asuinalueet, ylipäätään kaikenlainen yhteisöllinen kulutus olisi sen piirissä, että meidän olisi yksinkertaisempaa, helpompaa ja halvempaa. Ja eihän se helppoa ole, kyllähän se vaatii suunnittelutyötä, mutta niin vaatii niin kuin kaikki. Niin se vaan on, että modernissa yhteiskunnassa asiat vaatii sitä. Ja se on oikeasti, meillä on todella nämä Annakin kuvailemat ongelmat on sellaisia, mitkä seuraa siitä, että meidän poliittinen järjestelmä on tosi vanhanaikainen. Se on jämähtänyt ja se ei kykene vastaa sellaisiin ongelmiin, mitä nyt meidän nykymaailmassa on, niin kuin on myös meidän taloudellinen järjestelmä. Ja ne molemmat kaipaa niin kuin todella perinpohjaista muutosta, ensisijaisesti ilmastonmuutoksen takia, koska se on aito fysikaalinen niin kuin, seinä, joka on tässä tulossa vastaan. Ja mä esimerkiksi itse en kannata talousjärjestelmän muuttamista, niin kuin samalla tavalla kuin Anna puhui, että en todellakaan missään niin kuin yhdessä yössä, koska se vaatii tosi pitkää aikaa. Ja meillä ei ole sitä aikaa. Me tullaan toivottavasti ratkaisemaan ilmastonmuutos kapitalismin puitteissa. Se tulee olemaan tosi haastavaa, mutta niin se vaan on, että meidän on näiden nykyisten mekanismien puitteissa niin kyettävä se tekemään. Ja se olisi suuri virhe lähteä jotenkin niin kuin muuttamaan nyt sitä, koska se väistämättä tarkoittaa valtavia kustannuksia ja hidastusta siihen, mitä nyt tarvitaan, eli siis päästöjen reaalinen tiputtaminen. Mutta se ei muuta sitä, että just se työ, mitä silloin tehdään, niin siinä meidän pitäisi kaikin voimin kammeta niitä ratkaisuja demokratian suuntaan. Se on ensinnäkin tehokkaampaa, eli että me saadaan luotettavampaa ja laajempaa tietoa, kun siinä on kaikki ihmiset mukana. Ja sitten se estää sen, mikä mun mielestä on kasvava uhka liittyen ilmastonmuutokseen. Että meillä on erittäin keskitetyt ja jopa niin kuin todella autoritääriset ratkaisut, joissa yksinkertaisesti ruvetaan vaan pistää järjestelmiä lukkoon ja pysäyttää päästöjen tuotanto pakkokäskyyn, ihmisten liikkuminen, ihmisten toiminta, ruvetaan pysäyttää pakkokäskyyn, jotta me saadaan ne päästöt alas, mikä on niin kuin koko ajan kasvava niin kuin ongelma. Niin sen takia meidän pitäisi kaikki voimin niin kuin kammeta niitä ratkaisuja, katsoa aina se paletti, mikä meillä on päästöjen vähentämiseen, me pyrittäisiin valitsemaan niistä ne, jotka mahdollistaa sit edistyneempien demokraattisten ratkaisujen kehittämisen. Tämä menee ehkä jankkaamiseksi tästä, että mikä ihmisiä kiinnostaa ja mihin niillä on aikaa, mutta
lopuksi vielä toistan tosiaan sen, että mä uskon, että sen tulisi olla tavoitteena. Meidän ei tulisi heittää niin kuin käsi ilmaan sen suhteen, vaan niin kuin hakee edistyksellisiä demokratian teorioita ja esimerkiksi osallisuustalouden kaltaisia ratkaisuja niin siihen, että ihmiset pystyisi aidosti päättämään niin kuin omista asioistaan ilman loputtomia kokouksia, ilman sellaista vieraantuneisuutta, mitä nykyinen poliittinen taloudellinen järjestelmä synnyttää. Kiitos. Haluaako Rautiaisen Antti ottaa tästä vielä vai mennäänkö kysymyksiin? No, täällä palan halusta jo päästä provosoimaan teitä ja tässä itse asiassa tapahtui jo hyvää steppiä eteenpäin. Saatit vahvan position, Antti, nyt, että tämä meidän niin kun, ilmasto- ja ekokatastrofien tilanne edellyttää sitä, että nyt mennään tällä kapitalismilla eikä vilkuilla muualle, koska se on tehokkaampaa. Meillä on tällainen Nobel-palkittu Elinor Ostrom, jonka tutkimusten mukaan meidän yhteisresursseja, yhteisiä commonsseja voidaan hallinnoida myös yhteisesti ja että se voi olla jopa yksityisomistusta tehokkaampi tapa resurssien käyttöön, eli yhteisten kestävä hallinta on mahdollista ilman markkina, valtio tai ekototalitarismia. Haluatte sitten nopeat kommentit tähän? No siis, musta on itsestään selvää. Ja oikeastaan tämä koko ajatus, tämä yhteismaiden ajatus, tragedia, että jos joku asiat on yhteisiä, niin ne tuhotaan, niin tuhoutuu, niin se on niin monta niin vuosikausia sitten antropologit todistanut vääräksi, että oikeasti tällaisia yhteismaiden tragedioita ei niin kuin missään tapahdu kuin jossain tosi poikkeustilanteessa, jossa ei ole niin kuin ennestään ollut olemassa mitään kontrollijärjestelmää tai sitten on jotenkin järjestelmällisesti tuhottu, koska yhteisöt yleensä aina tavalla tai toisella rajoittaa niiden resurssien ylikulutusta. Ja vastaan vaan tähän Antti ja sen jälkeen Anna. Niin, ja mun tekisi mieli sanoa, että just tässä viikonloppuna oma vessatestissäni ja siinä oli tosi pitkään, olin pesemättä vessaa, niin oli huonossa kunnossa mun vessani. Ja sen sijaisin peikkaan, että eduskunnassa vaikka, joka siis on yhteisesti julkisesti omistettu, niin siellä on varmaan ihan kohtuu siistit vessat. Niin kuin tavallaan, että se koko niin kuin setti siitä, että yksityinen on aina ihan supersiistiä ja hyvin hoidettua ja sitten julkinen on tosi huonosti hoidettua, niin se on ilmeisesti väärin. Mutta se on myös siis tehokkuuspointti nimenomaan ilmastonmuutoksen ja Ostromin työ on todella, mutta se ei ole mun mielestä ristiriidassa senkaan, että seuraavien 2-50 vuoden aikana, kun ilmastonmuutos todenteella taklataan, niin ne on erilaisia ratkaisuja, mutta sitten talousjärjestelmän muuttuminen on sitten ihan eri mittakaavan projekti. Se on todella vakava ja todella suuri projekti, että talousjärjestelmä muuttuu ja se ei tule tapahtua, että sen ei tulisi tapahtua niin kuin siinä aikana, kun me ilmastonmuutoksen etenemistä pysäytetään. Anna. Joo, mä kommentoisin ensinnäkin sitä, että siis koko tämä meidän ilmastonmuutosongelmahan lähti siitä, että tämä pallo, joka oli yhteismaata, niin alistettiin kapitalismin logiikalle. Mutta mun mielestäni se ajatus siitä, että nyt mennään kapitalismilla, koska muuhun meillä ei ole varaa, niin se on virheellinen niin, että ongelma ei ole se, että valitaanko me kapitalismi vai joku muu, vaan se, että ilmastonmuutos valitsee jonkun muun, koska kapitalismi vaatii toimijakseen kasvun. Ja toistaiseksi ei ole näkyvissä kovin vahvaa skenaarioa, että ilmastonmuutosta hillittäisi jatkuvan kasvun oloissa, tai että jatkuva kasvu jatkuisi, kun ilmastonmuutosta ei hillitä. Eli kummassakin tapauksessa, onnistuttiin me hillitsemään ilmaston lämpenemistä tai ei, niin kummassakin tapauksessa kasvu on se, joka menetetään. Me ollaan menossa kohti niin miinuskasvun aikaa. Ja miinuskasvun oloissa kapitalismi ei voi elää ja tilalle tulee jotakin muuta. Mitä muuta? En tiedä. Hyvä, että keskustellaan siitä muun muassa täällä nyt tänään. Tämä on asia, mitä mä oon itse oikeastaan koko elämäni myös toistellut, että kapitalismi edellyttää jatkuvaa kasvua, mutta mä en ole siitä enää nyt vakuuttunut, koska tilannehan on se, että Suomessa ei oikeastaan ollut yli 10 vuoteen kasvua.
koska tällä ei, mahdollisesti viime vuonna niin kun päästiin takaisin vuoden 2008 niin kun bruttokansantuotelukuihin, mutta nyt sitten koronan takia ilmeisesti nyt taas ollaan suunnilleen vuoden 2007 tai 2006 tasolla, että täällä on nyt ihmisiä, jotka on oikeastaan ei ole nähnyt tietoa, jotka on aikuisia, mutta jotka ei ole nähnyt varsinaista talouskasvua. Okei, että on mennyt niin kuin helunut ylös tai alas sellaista sahaliikettä, mutta sellaista, että olisi oikeasti sellaista samanlaista menoa kuin 2000-luvun alussa tai joskus 80-luvulla, niin ei ole nähnyt niin kuin koskaan tietoisen elämänsä aikana. Mutta siltikään niin kuin kapitalismi ei ole selkeästi häipynyt mihinkään. Tietysti voi sanoa, että muualla maailmassa tapahtuu kasvua, Kiinan kasvusta niin kuin ollaan myös tavallaan riippuvaisia, että saadaan sieltä kulutustuotteita. Mutta siltikin itse musta mun oma fiilis on se, että se, että talouskasvu loppuu, niin se ei välttämättä tee kapitalismille mitään. Ikävä kyllä, ja sitten meidän kommunistien pitäisi keksiä uusia argumentteja. Nyt kello käy, ja mä koen fasilitoijana velvollisuudekseni nyt avata keskustelun yleiseksi keskusteluksi. Eli jos teillä tulee mieleen joko etänä tai paikan päällä osallistuessanne kysymyksiä panelisteille, niin voi esittää suoria. Onko siellä chatissa tullut jo? Ei ole ihan vielä tullut ainakaan. Ei ole mitään avauksia sieltä, joten mä annan Annalle ja sitten Antille. Ihan lyhyesti vaan, 10 vuotta on aika pitkä tarkastelujakso ja Suomi on ihan väärä yksikkö silloin, kun tarkastellaan kapitalismia. Suomessa toki on kapitalismi toimii myös Suomessa, mutta Suomi ei ole yhtä kuin kapitalismi. Mitä tulee näihin viimeiseen 10 vuoteen, niin useimmat vuodet ovat kuitenkin olleet plusmerkkisiä. Et me ei olla vielä ollut lähelläkään, me ollaan hidastuttu, mutta me ei olla vielä lähelläkään sitä vaihetta, mihinkä me ollaan menossa tästä näin. Ja ollaan menossa globaalisti, eikä pelkästään Suomessa. Et sitä miinuskasvua, joka niin on tulossa, niin me emme ole vielä saaneet siitä edes alkumaistiaisia. Mikäli olisi niin, että kapitalismi pystyisi niin kuin toimiin myös supistuvien talouksien oloissa, siis siinä, että niin kuin koko kapitalismin kenttä supistuu, niin se tarkoittaisi sit niin rajua muutosta koko kapitalismin teoriaan, että meidän täytyisi pistää, niin kuin aloittaa käytännössä kaikki alusta, koska tämä on kuitenkin niin ratkaiseva osa sitä kapitalismin perusmääritelmää. Ja sitten se seuraava kysymys on, että onko se silloin sama kapitalismi kuin aikaisemmin, joka pystyy elämään supistuvissa oloissa, vai onko syntynyt tilalle jotakin muuta, joka ei ole enää se sama kapitalismi, josta 1700-1800-luvulta lähti, jota on analysoitu, jos se kerran pystyy elämään semmoisissa olosuhteissa, mikäli näin todella käy. Tämä tulee olemaan kiinnostava keskustelu, jos sinä olet oikeassa ja minä olen väärässä. Suora nopea, mutta sitten Antti. Siis, mutta kapitalismihan on jo muuttunut täysin monta kertaa. Et primitiivinen akkumulaatio on täysin eri asia kuin Fordismi ja sitten nykyinen jälkiteollinen kapitalismi on ihan eri asia kuin Fordismi, että okei, että näissä tietysti kaikissa oli aikanaan kasvu, mutta kuitenkin kapitalismi on nimenomaan luonteenomaista se, että se pystyy itse ikään kuin itse tuhoamaan itsensä ja muuttamaan itse itsensä täysin ilman, että sitten kuitenkaan loppuu, mutta kuitenkin niin, että koko niin kuin perusstruktuuri pysyy samana. Että se on kapitalismi täysin tyypillistä, että se niin kuin ikään kuin näihin sen omiin kriiseihin vastaan muuttumalla täysin, että silti pysyy edelleenkin hengissä. Jauhiainen. No, aika lyhyesti kommentoin siis. Kapitalismi on tavallaan kirjanpidollinen kikka, joka oikeuttaa vallankäytön sitten niin kuin eri yhteisöjä kohtaan. Eli osa ihmisistä saa ihmisten yhteisöistä, niin saa kirjanpidon avulla vallan päättää jostain niin kuin resurssien käytöstä ja toisten ihmisten yli. Ja mäkin olen toisen Antin lailla niin skeptinen sen suhteen, etteikö kapitalismi oikein hyvin pystyy selämään erityyppisten kasvojen, myös negatiivisten kasvojen muiden aikana. Sitä ei vielä nähty. Tässä mun tulee siis pakko vaan sanoa tämmöinen selkärankareaktio, että niin kuin varhaisilla kristityillä liikkeillä ja
kapitalismin kriitikolla on sellaista yhteistä, että se on jatkuva puhe siitä, että nyt on edessä se hetki, kun tapahtuu jotain tosi niin kuin ratkaisevaa, niin liittyen vaikka just kapitalismin romahdukseen, niin mä oon jotenkin niin kuin skeptinen sen suhteen. Mä oon kans kyyninen ja niin kuin varuilla, niin mä jotenkin uskon, että kapitalismi tulee niin kuin olemaan, jollei sitä pysäytetä, niin kaiken maailman oloissa läsnä, kunnes niin kuin se vielä myy viimeisellä hautalapionsakin. Niin, niin sen takia se tavallaan, että se kasvu kirjanpidollisesti voi niin kuin jatkuu mitä vaan. Se, mikä ei voi jatkuu, on luonnonvarojen käyttö. Se, mikä ei voi kasvaa, on päästöjen kasvu. Niiden suhteen tulee tavalla tai toisella stoppi. Se on fysikaalinen niin kuin fakta. Se voi tapahtua tosi monella tavalla. Mutta sitten tämä talousteoreettinen kysymys siitä, niin se niin kuin, on vähän oma keskustelunsa, mutta mä en niin kuin semmoisen kapitalismin itsetuhoisaan luonteeseen oikein ole vakuuttunut siitä. Näin meillä on siis asetelma, jossa me on paljon helpompi kuvitella, että meillä vaan niin kuin ihmiskunta tuhoutuu ja maapallon elinkelpoisuus tuhoutuu, mutta kapitalismi ei. Ja se elää ja voi ja porskuttaa siihen viimeiseen asti. Meillä on yksi yleisö kysymys vai kommentti. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tällainen kysymys, että puhuttiin siitä demokratiatermin käytöstä tuossa punapaitisen Antin puheenvuorossa. Mä itse laitoin sen kanssa merkille, mutta mä laitan vielä enemmän merkille sen sanan vapauskäyttö. Että se on mun mielestä jopa vielä. Mä jäin siitä kaipaamaan lisätietoa. Sitten tähän liittyen, tää liittyy samaan, yhtään liikaa painostamatta yhteen ihmistä, mutta sitten mainitsit myös sen, että meillä on ihmisiä, jotka ei ole nähnyt kasvua. Mä sanoisin tähän aikaisempaan pointtiin liittyen, että he ei ole nähnyt niin kuin kansantaloudellista kasvua, mutta he on voinut nähdä henkilökohtaista taloudellista kasvua. Ja mitä nämä kaksi liittyy toisiinsa on niin, että tässä keskittää niin kuin makrotaloudellisiin asioihin, ja mä koen, että siinä voidaan mennä yli siinä, että miettiikö ihmiset oikeasti, kuinka paljon ihmiset miettii makrotaloutta, mä koen, että ihmiset haluaa olla vapaita. Ja siihen niin kuin, mä itse tunnen tiettyä vetoa kapitalismia kohtaan siinä, että, niin kuin, että se voi mahdollistaa tiettyä vapautta valita. Ja sitten tietenkin tämä koko paketti liittyy demokratian käsitteeseen, eli siihen, että haluanko mä antaa joidenkin muiden päättää mun puolesta asioista, kun mä oon saattanut perehtyä niihin asioihin paremmin. Eli jos tästä saa mitään selvää, niin toi oli se mun ajatuksen jossain. Kiitos tosi paljon. Jos mä ymmärsin oikein, niin Jauhiaiselle osoitettu ainakin tämä vapauskysymys. Joo, melkein tietysti mieli mainostaa tässä, että on Joona Hermanni Mäkisen kanssa kirjoittanut sellaisen kirjan kuin Hyvinvointivaltion vastaisuudessa. Parinkymmenen sivun verran referoidaan meidän keskusteluita on Chomskyn kanssa tuosta vapaustermistä. Ja siinä vähän läpikäydään sitä, että mikä just ongelmia siinä on, että kun se voi tarkoittaa kelle tahansa, niin mitä tahansa, mutta miten se sitten tulisi määritellä. Ja se, mistä sä puhut, ihmisen henkinen kasvu, niin se on yksi oleellisimpia niin kuin konkreettisia vapauden määritelmiä. Se, että jokainen ihminen pystyisi kehittyä täyteen luovaan potentiaaliinsa ja ilman, että toiset ihmiset määrittelee sitä. Mutta sekin on tietysti tosi monimutkainen konsepti sitten. Mutta siis tavoitteena se on oleellinen, ja siinä se niin kuin ristikkäisten vapauksien käsite se, että jos toiset ihmiset pystyy määrittämään, oli se niin kuin argumentti mikä tahansa, sehän voi olla raha, se voi olla asiantuntemus, se voi olla mikä vaan, toinen se voi olla karisma. Että toinen ihminen marssii paikalle ja sanoo, että kyllä minä tiedän tämän jutun paremmin kuin sinä. Ja sitten se toinen alistuu ja siinä tapahtuu niin kuin sen toisen ihmisen. Niin se on niin kuin se ristiriita, mitä meidän pitäisi olla aika niin kuin hauraana ja tarkkana sen kanssa. Että me ei vielä toistamme vapauksia. Sitten se on lyhyt siitä, että viimeisen 10 vuoden aikana ei ole nähnyt niin kuin talouskasvua vaikka Suomessa. Mutta kyllä kaikki, jotka on elänyt viimeisen 10 vuoden päässä, niin kuin aikana niin on nähnyt päästöjen kasvun ja luonnonvarojen käytön kasvun ja sellaista niin kuin aivan ennen näkemättömässä mittakaavassa, niin sitä kasvua tässä on ollut tosi paljon, että valitettavasti niin
niin ei tässä puhuta mistään sukupolvista, joka ei olisi nähnyt kasvua. Se on tietysti jakautunut tosi epätasa-arvoisesti, niin kuin kapitalismissa on tapana. Mutta kasvu just niissä luonnonvaroissa on tapahtunut ihan haltavasti niiden käytössä. Kiitos. Onko Annalla tai Rautiaisen Antilla? Tässä välissä meillä on seuraava. On. Ole hyvä. Mä vaan sanoisin lyhyesti, että vapaus on myös sen takia, että sitä on käytetty niin paljon, niin pitkään, niin se on samalla lailla kuin demokratia käsite, josta mä mieluusti puhuisin konkreettisesti jossakin tietyssä yhteydessä, niin aika monet siihen liittyvät määrittely- ja ymmärrysongelmat ratkeaa sitä kautta, koska ne on, vapaus on asia, jota ihmiset yleensä kuitenkin niin kuin yleisellä tasolla kaikki kannattaa. Ja sitten se paholainen asuu niissä yksityiskohdissa, että ne todelliset intressiristiriidat nousee esille vasta siinä vaiheessa sitten, kun meillä on joku konkreettinen kohta, missä vapaudesta puhutaan. Ja tähän liittyen myös tämä valtiokäsite, joka tässä kummittelee, niin mun mielestäni se, mikä on tässä hyvinvointivaltioajattelussa usein unohtuu, on se, että valtio, tai siis sitä ei niin kuin hahmoteta, että se valtio, joka antaa meille paljon hyvää ja joka antaa niin kuin ihmisten kouluttautua ja perustarpeet tyydyttää ja näin, on myös kontrollikoneisto, joka samanaikaisesti, kun siihen liittyy paljon vapautta lisääviä hyviä asioita, myös tuottaa kontrollia ja vapautta vähentäviä asioita. Ja että suurin osa rakenteista toimii tällä samalla lailla, ja että ne pitää vaan niin kuin tiedostaa ja tunnistaa ja niin kuin suhtautua. No ehkä tämä yleisö sen nyt tietääkin, ettei täällä tarvitse, mutta ehkä... Niin. Niin musta se on yksi sellainen tärkeä huomio, joka meiltä puuttuu suomalaisesta keskustelusta käytännössä kokonaan noilta pääareenoilta. Kiitos paljon. Voidaanko mennä seuraavaan yleisen kommenttiin tai kysymykseen? Ole hyvä. Joo, niin tässä kommentoitiin jo paljon tätä, mutta mä haluaisin kysyä suoraan vielä Antti Jaujaiselta, että millä tavalla sun mielestä voi ja pitäisi pysäyttää ilmastonmuutos kapitalismin puitteissa? Hyvä kysymys, kiitos. Antti. Kantittamalla kapitalismiin kaikissa, eli tavallaan suhtautumalla siis kapitalismin äärimmäisen kriittisesti ja luomalla esimerkiksi sitovia päästörajoja, eli poliittisen keinoin asettaa niille markkinoille niin tietyt rajat ja sitten joko päästökaupan tai erilaisen päästöverotuksen turvin niin sit niissä rajoissa, mutta siis me tarvittaisiin niin kun kapitalismi on tosi nälkäinen sen kasvun suhteen ja tosi heikko hinnoittelee niitä ongelmia, niin silloin esimerkiksi päästöillä, jos me asetettaisiin niin kun sitovat rajat ja me tarkkailtaisiin niissä kaikissa kymmenissä eri pisteissä maailmaa, ja nykyään päästöt pystytään siis satelliitilla mun aika tarkkaan mittaamaan, kuin paljon eri alueita tulee. Korona-aikaan me seurattiin tieliikennet esimerkiksi Helsingissä pois ja Uudellamalla pois ja takaisin ja niin edespäin, niin sellaisia rajoitteita tässä tarvittaisiin niin kuin eri tavoin myös tuotantoon niin, ja sitten luoda verotuksellisia työkaluja siihen, että sellaiset tuotteet, jotka niin kuin lähtökohtaisesti aiheuttaa keskimäärin huomattavasti enemmän päästöjä kuin niiden vaihtoehdot, kuten esimerkiksi julkinen liike tuottaa keskimäärin vähemmän päästöjä kuin yksityinen liikenne, lihatuotanto tuottaa keskimäärin paljon vähemmän päästöjä kuin kasvistuotanto ja näin edespäin, niin sitten siinä verotuksellisen keinon lyötäisiin kiilaa siihen, että sitä hidastettaisiin. Mutta se koko talousjärjestelmän vaihtaminen, niin mä oon silleen, mitä mä sanoisin, niin kuin nöyrä talousjärjestelmä. Talousjärjestelmän vaihtaminen on niin valtava projekti, se on oikeasti tosi iso juttu se talousjärjestelmä. Ja sitten mä haluan olla myös johdonmukainen siinä, että niin kauan kuin meillä on yksityistä pääomaa, niin kauan kuin meillä on yksityispääomaa, jota on valtaosa maailman pääomasta ja näin edespäin. Niin, joka tosiaan korona aika vähän taas heiluu, kun sitä julkista pääomaa tumpataan sinne niin paljon, mutta sekin muunnetaan siinä samalla tietysti yksityiseksi. Kyllä se niin kuin mun mielestä johdonmukaisesti on niillä puhua kapitalismista silloin, niin kuin hintasignaali ja muun. Että se ei se suunnitelma talouttakaan esimerkiksi ole vielä. Kiitos paljon. Hei, otetaan tähän samaan syssyyn. Siellä on etänä tullut kysymys tai kommentti. Pystytkö sä sen sieltä lukemaan meille? Joo. Onko se kysymys? Joo, se on kysymys. Että tämä on tämmöinen, mä luen tämän tästä kokonaan. Tämä on kaikille osoitettu kysymys.
Missä määrin ihmiset voi pakottaa kommunismiin tai sosialismiin? Entä jos demokratian keinon ei koskaan päästä yhteisymmärrykseen esimerkiksi siitä, että ilmastonmuutoksen torjuntaa ei voi tehdä ilman antikapitalismia? Voiko esimerkiksi väkivaltainen vallankumous olla oikeutettu toimintamuoto planeetan pelastamiseksi, jos ja kun kaikki eivät kuitenkaan tule olemaan samaa mieltä siitä, että kommunismi on oikea tie planeetan pelastamiseksi tuleville sukupolville? Eli tavallaan tämä kysymys, mitä tuossa aikaisemminkin pikkasen sivuttiin, että jos ihmiset haluaa tai ei halua jotain tyhmää, niin miten, mitä sitten tähän? Wow, missähän järjestyksessä haluatte tähän tarttua? Otetaanko Rautiainen, joka ei ole hetken ollut? Siis kommunismi toimijakseen tietysti edellyttää, että sen takana on ihmisten vähintäänkin puolet, ehkä jopa ylivoimainen enemmistö, koska eikä sellainen, koska siis väkivaltakoneisto ja talousjärjestelmä on toisiinsa kytköksissä, että jos on joku pieni vähemmistö, joka sitten määrittelee talouden systeemit, niin tietysti tämä pieni vähemmistö sitten keskittää itselleen myös taloudelliset resurssit niin kuin sitten käytännössä kaikissa näissä NS-reaalisosialistisissa järjestelmässä kävi. Itse en usko, että tämän ilmastonmuutoksen, no, se on niin kuin laaja kysymys, mutta mä en usko, että ongelma on ehkä se, että osa ihmisistä vastustaa, että pikemminkin niin kuin pyritään, ongelma on ehkä se, että vastuu pyritään vierittämään toisaalle ja sitten osa ehkä niin kuin ideologisista syistä vastustaa kaikenlaisia niin kuin kontrollia, ylikansallisia kontrollijärjestelmiä, jotka sitten mahdollistaisi tällaisen niin kuin institutionaalisen kontrolloinnin, että se on myös laaja kysymys, mutta niin kuin sanotaanko lyhyesti, että, niin kuin että kommunismi tietysti edellyttää sitä, että ihmisten enemmistö on kuin takana, mutta se, että ihmisten enemmistö on jonkin asian takana, ei tietenkään tarkoita sitä, että se vielä menisi itsestään läpi. Että se, mitä Valko-Venäjällä tapahtuu, on ihan itsestään selvästi se, että siellä niin kuin ihmisten ylivoimainen enemmistö haluaa vallanpitäjästä eroon, mutta presidentti ei suostu lähtemään, niin sitten siellä ollaan jouduttu pattitilanteeseen, niin oikeastaan joka päivä päivältä tulee enemmän, niin kuin vähemmän todennäköiseksi, että siellä niin kuin kansa tulee voittaa tämän vastakkainasettelun, koska aika on tietysti presidentin puolella. Ja sellaisessa tilanteessa mun mielestä tietysti väkivalta on täysin oikeutettua ja suositeltavaa, mutta se on aina niin kuin sellaisella niin kuin todella teoreettisella tasolla. Mua ei kiinnostaisi sitä asiasta käydä keskustelua, koska niin kuin ei ole hyvin vähän ihmisiä, jotka vastustaa väkivaltaa kaikissa mahdollisissa olosuhteissa, että sitten niin kuin pitäisi olla todella niin kuin konkreettisia esimerkkejä, oikeastaan niin kuin melkein reaalimaailman esimerkkejä, että koska sitä niin kuin väkivaltaa on hyväksytty ja käyttää, koska ei. Eikä niin kuin, ja tämä kysymyksen asettelu oli ehkä vähän turhan yleisellä tasolla. Kiitos. Joo, sitten Anna. Joo, voisi kysyä, että onko oikein pakottaa ihmisiä syntyyn parlamentaariseen tasavaltaan nimeltä Suomi? Ja aika monet meistä on siihen pakotettu kuitenkin. Et joo, pakkoa meillä elämässä tiettyyn rajaan asti on, mutta se, että olenko sitä mieltä, että jos nyt jossakin on joku kommunistien yhteisö, niin sinne pitäisi raahata ihmisiä, taikka jossakin kaupungissa pitäisi julistaa, että me olemme täällä toimii yksinomaan kommunismi ja nyt kaikkien tulee niin kuin elää kommunismissa, niin ei, en ajattele, että se toimii niin. En ajattele, että se on erityisen toivottavaa, enkä ajattele, että se on mahdollista. Mä en myöskään usko, että, tai mä en missään vaiheessa sanonut, että kommunismi olisi ainoa keino tai edes välttämättä toimivin keino, jos tarkoituksena on vain ilmastonmuutoksen hillitseminen. Voi olla, että jokin muu keino olisi huomattavasti tehokkaampi siinä, vaan saattaa olla muita haittavaikutuksia. Ja sen takia mä en ajattele, että väkivaltaista vallankumousta kommunismista pitäisi tehdä, jotta ilmastonmuutos saataisiin pelastettua. Periaatteessa mä voisin pitää mahdollisena ajatusta siitä, että väkivaltainen vallankumous tulisi tehdä ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Mutta sitten se seuraava kysymys olisi, että kuka ottaisi vallan keneltä, missä ja miten ja mihin se menisi. Et ei ole enää olemassa semmoista yksikköä, jossa vaan niin kun, ei voi tehdä niin kuin Pariisi tai Ranskan suuri vallankumous, että on joku niin kun pieni
pläntti maapallolla, jossa sitten niin kuin ihmiset vaan päättää ottaa vallan toisiltaan ja toiset sitten menettää sen vallan, vaan kysymys on niin paljon isommista, rakenteellisemmista asioista, että se ei ratkea väkivaltaisella vallankumouksella. Ja sanon vielä näihin verotuksen keinoihin, joita toinen Antti tässä ehdotti, että verotukseen perustuvat ohjausjärjestelmät, niin niiden ikävänä puolena on se, että sitten helikopterilla sen jälkeen ajelevat vain ne, joilla on rahaa, eikä suinkaan niitä, joilla on kiire sydänkohtauksen takia päästä sairaalaan. Et me todennäköisesti tarvitaan erilaista hintasäätelyä, tarvitaan erilaisia ympäristöveroja, mutta pitää tiedostaa, että me ei tätä ongelmaa niillä ratkaista, tai sitten meillä on käsissämme niin suuria yhteiskunnallisia levottomuuksia, että väkivalta ja vallankumous vaikuttaa pikkuseikalta sen rinnalla. Kiitos Antti. Minulla on vielä yksi kysymys teille kaikille tämän jälkeen, joten tiivisti. Nykyisessä yhteiskunnassa Suomessa niin on suotavaa, että me kasvatettaisiin julkisia omistuksia ja sillä on ollut julkista varallisuutta. Sitten me käytettäisiin verotusta yhdessä tulonsiirtojen kanssa, niin tasoittaa niitä ongelmia, mitä nykyisellään tulee, mistä Anna tuossa mainitsi verotukseen liittyen. Sitten väkivaltakysymys. Se on aina sellainen, mikä mun mielestä vähän naamioi tai niin kun on vähän liian kiltti meidän nykyistä yhteiskuntaa kohtaan. Just esimerkiksi tämä esimerkki, että pakotetaanko ihmiset jonnekin yhteisöön. No, nykyyhteiskunnassa niin väkivaltaa käytetään jatkuvasti eri tavoin niin kuin ihmisten pakottamiseen, oli se sitten niin kuin, vuokrasopimusten noudattaminen tai työpaikan asiat ja muut. Mä oon itse ollut mukana useammassa talonvaltauksessa, missä kaikki on ollut tosi rauhanomaista ja rauhallista. Ja sitten sinne on tullut, että ihmiset on nyt rakentaa jotain vaihtoehtoisyhteisöä, ja sitten sinne on tullut ihan oikeat poliisei, ihan oikean väkivallan kanssa estää sitä. Onko se sitten ollut väkivaltainen vallankumous? Olisiko siinä pitänyt tulla niin kaikki vapaushenkiset sankarit niin huolehtii siihen ympärille, että hei, poliisit, te teette täällä väkivaltaista vallankumousta, kumaatte tämän vapaan yhteisön vallan täällä. Niin se on niin vähän väsynyt se kommentti, se on irtaantunut tosi maailmasta ja se ei ole pragmaattinen. Mutta that said, niin tietenkään se, että ihmisiä pakotetaan mitään, niin tässä kaikki keskustelijat on tainnut puhua, niin on ollut johdonmukaisia siinä. Niin ei se ei ole kannatettavaa, mutta ilmastonmuutos tulee vaatii eri tahojen elintapojen ja päätöksenteon muuttamista ratkaisevilla tavoilla, jotta ne päästöt saadaan alemmas. Ja jos siinä ei ole, jos sitä ei onnistu niin muuten, niin sitten siinä pitää pakottaa, mutta suotavaa olisi. Mä uskon, että se on se kestävä ratkaisu, että yksinkertaisesti ratkaisujen tehokkuuden, uskottavuuden ja kestävyyden voimalla niin ne saa tarvittavan kannatuksen ja niitä pystytään laajentamaan toimivammiksi ja toimivammiksi. Välikysymys. Kuinka kriittistä nyt meidän poistuu tästä tilasta? Ei ole mitään kontrollia, tänne ei ole tulossa ketään muuta. Kirjasto on kuuteen asti, mutta epäilen, että täällä ehkä ihmiset jossain vaiheessa sitten väsyvät. Hyvä. Mutta eli jos on joku haluaa välttämättä jotain vielä kysyä, niin minä! Vihdoin! Kiitos. Mulla olisi tällainen yksi paljon joudun nyt jättämään seuraaviin kertoihin vastaisuuden varalle, mutta tämmöinen ajatus, jonka britti toimittaja ja kolumnisti George Monbiot on ottanut esille, että meillä on kapitalismin ytimessä oletus, että kuka vaan meistä on oikeutettu niin suureen määrään luonnonresursseja ja resursseja, kun pystyy ostamaan. Ja meidän yleismaailmallinen ihmisoikeusjulistus turvaa tämän, että me kaikilla on oikeus omaisuuteen. Mutta koska tätä oikeutta ei ole rajattu millään tavoin, se tosiasiassa tarkoittaa sitä, että kaikilla ei tätä oikeutta yleismaailmallisesti ole. Monbiot on esittänyt, että jos tämän artiklan muuttaisi muotoon kaikilla oikeus omaisuuden käyttämiseen ilman, että se loukkaa muiden oikeutta omaisuuden käyttämiseen. Eli pitäisikö meidän ilmastokatastrofin, monimuotoisuustuhon ja muiden meidän akuuttien ongelmien, myös sosiaalisen epäoikeudenmukaisuuden vuoksi lähteä puuttumaan yksityisomistukseen? Mitä mieltä te olette tästä ehdotuksesta?
Ja kierros, nyt ei enää kommentteja, nyt te käytätte teidän viimeiset puheenvuorot. Niin, mä oon perustuslakivaliokunnan jäsen ja me jatkuvasti käsitellään kysymyksiä, joissa puututaan yksityisomistukseen. Se on ihan rutiiniasia niin kuin nykyvaltiossa. Kysymys on siitä, että kuinka paljon siihen puututaan ja millaisilla keinoilla. Musta on varaa puuttua huimasti enemmän. Mutta en lähtisi tällä äkkiseltään tänään lakkauttaa yksityisomistusta kokonaan, että se vaatii sitten niin vähän totutteluaikaa. No siis tähän oikeastaan niin kuin se kommunismin tavallaan ratkaisu tähän on oikeastaan käänteinen, että sen sijaan, että puututtaisiin että rajoitettaisiin, mitä ihmiset kuluttaa, niin käypäin vastaan, niin kuin kaikille annetaan pääsy kaikkeen. Ja sille, mutta tietenkin, ja sitten ajatus on se, että kun ihmiset oikeasti tiedostaa olevansa niin kuin yhteinen yhteisö, tai ainakin ehkä mahdollisesti jossain, niin kuin, että on mahdollisesti useampi yhteisö, mutta jotka kuitenkin asiat on yhteisiä, niin ihmiset sitten käyttää järkevämmin asioita, ja kaikilla on ainakin niin kuin vakaa tietämys siitä, että heillä on pääsy asioihin, että heitä ei niin kuin sysätä asioiden ulkopuolelle ja köyhyyteen ja kurjuuteen, että on se niin kuin tietynlainen turvallisuus, joka sitten ehkäisee sen, että pitää pakonomaisesti sit haalia skeidaa tai kuluttaa asioita. Että sikäli se niin kuin, ehkä se niin kuin kommunistinen ajattelu on vähän niin kuin päinvastainen sillä ajatuksella, että nyt pitää niin kuin jostain hyökätä ja sitten viedä ihmisiltä jotain kamaa, koska he käyttää sitä vastuuttomasti, vaan päinvastoin niin kuin annetaan ihmisille lisää valtaa ja sitä mukaan sitten oletetaan, että myös vastuu kasvaa, että se, mutta tietenkin niin kuin päämäärä on sama, eli se, että kaikilla pitäisi, että luonnonvarat ja resurssit tulittaisi kaikille. Kiitos. Joo, siis nykyisellä niin uskon, että tulisi kasvattaa julkisen omistuksen määrää ja siirtäisikö rahastojen ja valtion ostaa lisää, kuntien nostaa lisää, niin itselleen siirtää tämä omiin niminsä ja sitten samaan aikaan kunnianhimoisesti niin kehittää keinoja sen pääoman hallitsemisen sillä tavalla, että poliitikkojen tai erilaisten puolueeliittien niin pienet joukot pystyy määrittelemään sitä, vaan sen sijaan niin yhä laajempi osa ihmisistä pystyy päättämään siitä pääoman käytöstä ja sitä mukaan sit laajaa niin kun rakentaa sitä uutta demokraattista koneistoa niin mahdollisimman osallistuvaksi, mutta siis ehdottomasti kannattaisi vähentää nykyisestä niin yksityisomistuksen määrää. Kiitoksia. Nyt harmittaa ihan älyttömän paljon lopettaa keskustelua tähän, koska musta tuntuu, että me oltaisiin vasta niin kuin päästy vauhtiin ja olennaisten asioiden äärelle, niin kuin aina tietenkin käy. Mutta mä toivon, että tämä keskustelu jatkuu. Mä kiitän A-ryhmää siitä, että tämä tilaisuus järjestettiin ja kommunismin peikko ei ollut liian iso sana käsiteltäväksi. Jatketaan tätä keskustelua. Kiitos tosi paljon meidän keskustelijat, kiitos paljon paikallaolijat ja kiitos paljon etäosallistujat.